Morjesta! Mä haluan aluksi kiittää sua siitä, että sä katsot ja kuuntelet näitä mun podcasteja. Ja jos sä tykkäät tästä kontentista, paina videolle thumbs up, subscribe tää kanava, jos et saa sitä vielä tehnyt, ja ilman muuta kerro tästä videosta ja tästä kontentista sun kavereilles. Mä haluan ottaa pienen ajan sun päivästä, jossa mä kerron nopeasti sulle mun treeniohjelma sekä valmennuspalveluista. Mun verkkosivuilla testoriginal.comista sä löydät kaikki mun treeniohjelma sekä valmennuspalvelut. Sieltä löytyy kattava lista erilaisia valmistreeniohjelmia, jotka ovat erittäin edullisia sekä toimivia. Jos sä haluat esimerkiksi kasvattaa tosi paljon lihasmassaa, niin tällöin mä suosittelen sulle mun Kova Ydinmassa 3 treeniohjelmaa, joka on erittäin tehokas treeniohjelma, yksin suoritettava, ja se pitää sisällään erittäin laajat videoopastukset, miten sä pystyt suorittamaan nämä treeniliikkeet erittäin tehokkaasti, kohdentusti sekä ennen kaikkea turvallisesti. Jos sulla on halua oppia itse ja laajentaa sun tietotaitoa niin treenaamisesta sekä ruokavaliosta ja mahdollisesti haluat itsekin toimia personal trainerina, niin tällöin mä suosittelen sulle mun kehorakennuskoulua, joka on verkossa käytävä personal trainer kurssi, jota sä voit käydä omaan vauhtiin läpi. Tässä kurssissa mä opetan sulle videoopastuksena kaiken mun tietotaidon treenaamisesta, ravinnosta, ihan aloittelijatasosta jopa sinne kehorakennuslavalle asti. Eikä tää kehorakennuskoulu on erittäin kattava kurssi, jossa mä annan sulle kaiken mun tietotaidon ja se sopii ihan aloittelijoille tai jopa kokeneille treenaajille. Jos sä taas etsit itsellesi mentoria tai personal traineria, valmentajaa, joka räätälöi sulle kaikki treeniohjelmat, ruokavaliot ja vie sut sun tavoitteeseen, niin tällöin tästä löytyy sulle erittäin pätevä sekä intohimoinen valmentaja. Ja jos sua kiinnostaa tietää lisää mun valmennuspalveluista tai kehorakennuskoulusta tai mun valmistreeniohjelmista, niin lähetä mulle Instagramissa viestiä. Mä ilman muuta haluan auttaa sekä vastaa sun kaikkiin kysymyksiin. Eli jos sä etsit itsellesi ammattitaitoista ja intohimoista valmentajaa, laita mulle IG:ssä viestiä ja katsotaan, mitä mä voisin tehdä sun eteen. Pidemmittä puhetta, laitetaan podcasti pyörimään. Vittu, mä varmaan alan. Musta tuntuu, että mä meen varmaan jonkin asteiselle dietille päkkiä. Tää on niin raskasta olla talo-offilla oikeastaan. Niin on, tässä ollut 10 päivää, vai mitä tässä on mennyt? Ihan hirveä paska. Mun elopaino oli, mun aamupaino tyhjänä. Oli tällä viikolla niin kuin 120, tasan 120 kiloa. Niin, mutta se, Tuomo, tää on, jos sä oot ihan rasvattomassa dieettikunnossa, niin sä oot niin vitun insuliiniherkkä, sä ylispillaat, sä kerät hirveän määrän nestettä, sulla on elektrolyytit, suolat, kaikki vituilee, ja sit se keho alkaa varastoimaan sitä, koska se on näännytystilassa, kuivatustilassa, niin se rebound-efekti tapahtuu, se on ihan hirveetä. Mullakin on käynyt 2-3 kertaa. 2-3 kertaa on käynyt Ei vittu, alkaako tässä saatana toi sama sirkus? Täällä on vaalit, ja sitten täällä välillä on semmosia... Ei kuulu tänne. Ai, ei kuulu? Oikeesti? Ei. Oh, thank ei. God. Siis mun kuuluu niin kovaa, että mä kuulen omia ajatuksiakaan, mutta tuossa menee välillä autoletkoja, niin popittaa, hakkaa musiikkia, ja ne niin kuin tai vaalijuttuja siinä, niin kuin, niin. Ketä ne kannattaa. Mä hyppäsin sellaisen kyytiin, tommosen vaalirekan kyytiin, ja polttelin pilveen siellä vaan, ja yksi päivä vaan. Kaikki vaan, missä tää vitu gringo tähän tuli? Tää ei ihan sekaisin, saatana. Annoin vaan mun jointtiin kaikille, kaikki liian paskana siellä autossa, saatana. Mutta joo, mä tiedän ton tunteen, Tuomo, siis kun sä dietin jälkeen syöt hiilaria, ja sit sä syöt vähänkin sokeria, mitä sä haluut, dietin jälkeen se on ansaistu ja näin. Vittu sen este, sä et saa nyrkkiä, sulla on hirveä olo, sä et pystyis treenaamaan. Teepä yksi sarja jotain, sä oot ihan paskana, se pumppi on niin kova, että sä et pysty niinku sietää sitä. Sun tulee huono olo, alkaa oksettaa tosi nopeasti, sä hikoilet kuin porsas. Se on ihan hirveetä. Ton takia voi olla parempi, että sä hetken aikaa niinku viikoksi diettaat, saat sen siedettäväksi ja sit alat hitaasti syöttää niitä hiilareita. Että se on myöskin tosi vaarallista keholle ja aika raskasta sydämelle ja munuaisille, kun se paino nousee 20 kiloa hetkessä. On, ja sit kun on niinku, mä tein tuon saman virheen, mitä 2016 silloin niiden ekojen kisojen jälkeen, niin vittu se paino nousi. Mä olin silloin kanssa joku 118 tai jotain, mitä mä olin. Mä kilpailin alle 90, niin vittu se paino nousu oli ihan sairasta. Niin kuin. Hei, tehdään tälleen. Nyt jos täällä on joku ihminen, me ollaan puhuttu paljon Tuomon kanssa sitä. Tuomo haluaa tulla kilpailemaan Brasiliaan.
jos joku ihminen tai yritys haluaa mainostaa ja haluaa sponsoroida Tuomoa, Tuomon kisamatkaa, niin lentoliput edestakas Brasiliaan, jos kustannatte Tuomolle, niin Tuomo tulee tänne Brasiliaan kisaamaan, treenaamaan meikäläisen kanssa. Me käydään treenireissulla, kisareissulla ja me tehdään videota niistä ja saatte yrityksellä ne näkyvyyttä siinä niissä videoissa. Et jos siellä joku kiinnostaa, niin voi laittaa Tuomolle, ottaa yhteyttä Tuomoon, niin laadaan tällainen homma käyntiin. Mutta kerro vaan. Joo, en mä tiedä, siis kyllä mulla liikkuu, treenit on kulkenut ihan törkeä hyvin. Ainut, mikä on, mistä tekee hirveätä alaselällä. Siis mä oikeasti liikuttelin tällä viikolla, vittu, mä vedin hakkiin. Siis se hakki on, se on oikeasti, mä en ole niin täydellisellä hakilla treenannut oikeasti. Mä oon kaikki koljatit kaikki, mun mielestä ne on huijaus paskaa, että niihin pystyy iskeä sitä romua paljon. Mut toi hakki, millä mä treenasin, niin mä laitoin siihen tasan 3 hunttia. Mä en tiedä paljon se hakkii tässä paino. Sitten mä olin silleen niin, että nyt on kyllä romua aika paljon, että täällä varmaan tukko joku 4. Vittu, mä tein joku 8 sillä, mä vaan jatkoin. Mä olin, mitä vittu, tää on ihan törkeen kevyt. Sitten mä menin sen jälkeen Smittiin. Mä laskin Smittis painon väärin jotenkin, että mä laskin, että mä laitoin 160 kiloa, mä en ole sitä tankoa laskenut, niin se tankopaino varmaan joku, se on sellainen vähän vanhempi Smitti, se voi olla, että se painaa jopa 30 kiloa, että siinä oli ehkä 190 kiloa. Otin sille 4. Ja sitten sen jälkeen mä menin vielä, mä otin vähän takareiden koukistajia. Ja sitten se ihmetteli, niin, miksi sulla on selkä väsynyt. Ihan vitunmoinen paine alaselässä. Ihan sairas. No fucking shit! Joo, vittu, siis tiedätkö, mua vitutti niin paljon, mä sattui niin paljon sinne selkään, että ei mitään rajaa. Sellainen, että sä makat se lattialla ja yrität hakea sitä asentoa, missä sua ei sattuisi, tiedätkö? Kyllä. En mä ja mähän otin nyt ensimmäisen kerran, mä otin kokeiluun tämän Metformi, se tasaa, se laskee insuliinia kehossa, että sitä käytetään diabeetikolla. Se on noin väsynyt, että sun pitää pitää silmiä kiinni. Ei, mulla on silmät auki. Mä katson, että sä oot silmät kiinni ja ihan tällä puhut viimeisillä voimilla. Paino on tullut niin paljon, että mä näytän sellaiset satanan lihavat kiinalaiset. Kerro vaan, sori, mä keskityn. Joo, ei mitään. Niin, mä otin sen käyttöön. En mä tiedä, kyselin siitä, että sain sitä tossa itselleni, niin sitä suositaan, jos MK:t käyttää, kun se MK nostattaa niin voimakkaasti sitä insuliinia, niin se Metformi jotenkin se tasaa sitä insuliinia, että se insuliini ei ole liian korkea. Mä käytän sitä tosi paljon tuollaisia lisäravinteita, millä mä nimenomaan säädän sitä paastoverensokeria alemmas, niin sä vastaanotat sen hiilarin. Se tekee vähän niin kuin sama asia efekti, kun sä oot dietillä, että sä täytät, että susta tulee tosi paineinen ja nesteinen. Mä käytän sitä samoja metodeja tosi paljon, mä en toista kuullut. Joo, siis toi on mun mielestä olikohan se, mun pitää käydä, mä otan sen otsaan, jos mä käyn hakea sen tässä, mulla on se purkki tuon kattoon, että mikä oli, sanoinko sen nimen oikein, mutta siis se on kuulemma tosi vanha, tosi yleinen, ja se on kuulemma semmoinen, että se olisi terveysvaikutuksellisesti, sitä olisi hyvä syödä ylipäänsä ihmisten monien, että se on, siinä on tosi suuria terveyshyötyjä, mutta sitten sen kanssa ei saisi, siinä oli, että alkoholia ei saa hirveästi nauttia sen kanssa, kun se jotenkin vaikuttaa haimaa. Se oli. Ja tälleen näin. Ja sitten siinä oli jotain, mä en muista mikä se haittavaikutus oli, kun mä luin. Ootas mun katon tästä. Mä itse asiassa mä pystyn sen tästäkin katsoa sen, mutta siinä oli se haitta, että mä en tiedä tekeekö se jonkun. Ootas. Metformi. Niin siinä oli, että ei sovi yhteen alkoholin kanssa. Alkoholit pitää välttää vielä vähintään 48 tuntia kuurin lopettamisesta runsaasti ja säännöllistä alkoholin käyttöä. Mutta mitäs täällä oli? Ota Metformi. Mitä se on?
Vittu, kun mä muistan, että mä... Forum. Löysin eilen sit niin helvetin hyviä noita. Kauan sä oot ottanut sitä? Mä käytin 3 päivää. Eilenhän mä otin, otin pitkästä aikaa muutama. En mä uskaltanut senkaan. Mä kysyin yhdeltä friendiltä, jolla on kokemusta, niin mä kysyin siltä, että miten tuonkaan uskaltaa alkoholi ottaa. Se sanoi, että ne niin kuin, et, kyllä se nyt jonkun muutama voi ottaa, mutta älä vedä mitään kännejä. Niin mä vedin 3 bisseä ja sitten vedin sitten pari lonkeroa, koska se pieni. Niin pinttejä. En mä tiedä, vittu sitten tänä aamuna, kun vittu mä söin sokeria. Niin kuin just jotain, tai niin kuin, ei aamulla, vaan söin tuossa päivällä jotain, veli äsken tuossa jotain karkkia, tietysti vähän ja tälleen. Niin, vittu mikä, mulla alkoi sattua ihan vitusti alaselkää. Mä en tiedä niin kuin mikä tuli, niin kuin, siis se rupesi sattua ihan sikana, ikinä käynyt tuollaista. Onko se pumppikipua niin kuin? Toi oli sellaista tosi niin kuin puristavaa sellaista särkyä, sellaista pumppikipua ollenkaan. Siis. Ja siis kun mä en tiedä, mä mietin, että pitäisikö mun käydä oikeasti kuvauttaa, koska mä en tiedä, ootko sä huomannut niistä mun kisa, videoissa tai niissä kisakuvissa, niin mulla on joku vittu ihme patti mun oikealla puolella alaselkää. No mä huomasin sen. Katsotaan, jos mä näen sen täältä. Kun mä poistuin, sen jälkeen huomasin sen, kun mä poistuin lavalta, oliko siinä SKL:n kisoissa, niin molemmat katsottiin, että mikä vittu tuolla mun selässä on, onko se lihas vai onko tuolla vittu joku tyrä tullut tyyli. Se näkyy ihan törkeän selkeästi siinä SKL:n kisoissa, kun mä poistun sen vapaa-ohjelman jälkeen heitä jengille niin kuin vilkutan, niin siinä näkyy se, kun mä kävelen pois sen lavalta, niin oikealla puolella selkä. Joo, katsotaan, että löydäks mä sitten niitä kuvia, näitä on tässä jossain. Siellä. Joo, mä vilkasen. Siis joo. Toisella puolella vaan vai? Joo, toisella puolella. Ja siis mulla on ollut se nyt ihan saatanan kipeä. Siis mulla on niinku, kun mulla on tapana, niin kun mä meritoin suihkus yleensä. Ja suihkun lattialla, kun mä makaan, mä alkaa sattua aina ihan vitusti siihen oikealle puolelle. Jos mä oon hirveän pitkään niin kuin makuasennus. Se on oikeasti se on sellaista tosi niin kuin puristavaa särkyä. Se ei ole, niin kuin, se ei ole mitään pumppisärkyä. Näkyykö, onko se niin kuin pakkiskuva vai onko se... Koska tässä ei näy, kun sä lähet lavalta. Saat sä siitä ollenkaan siitä koneelta, niin saat sä TikTokia siitä. En mä ikin käydä TikTokissa koneella. Onko sulla TikTokissa vai? Mulla on kato TikTokissa, mulla on se mun vapari. Siis alaselässä, missä poseerauksissa näkyy? Tuplassa mä en ainakaan mitään. Eikö se näkyy siinä, kun mä poistun siitä lavalta? Kun mä käydän pois sieltä, kun mä vilkutan niin kuin yleisölle, niin siinä näkyy selkeästi. Onko se värillinen näin kuva? Joo. Oota, mä katson, löydänkö mä tästä sen. Poseerauksissa mä en ainakaan huomaa mitään sellaista. Ei niissä huomaakaan. Mä näin sen toisen kerran, mä näin sen tuossa Turun kisojen poseerausjutuissa. Toi on muuten jännä. Mäkin olen nähnyt just niin kuin kisakunnossa, varsinkin nesteet poistettu. Niin sitten huomannut silleen, että katso, tuossa on tommonen jälki tai tällainen juttu. Semmoisia juttuja, mitä kukaan muu ei taju ikinä nähäkään, mutta itse huomaa se, oho. Mä katson, löydänkö mä täältä, että mä saan napattua kuvan. Mä heitän sulle WhatsAppin kautta, kun mä sain tuon yhden brändin kautta, kun se oli ostanut silloin se SKL. Että se näki ne kisat. Se lähetti mulle linkin, että mä sain napattua, mä halusin sen oman kisaosion siitä talteen. Mutta sattuuko sinua nyt edelleen sun selkää vai oliko se vaan niin kuin... No, se sattuu vähän väliin.
Että se mua ihmetyttää. Sattuuko se pitkä diettikin? Joo, ja sitten monesti kun mä heräsin aamulla, niin mulla oli ihan helvetin kipeä se toinen puoli selästä. Okei. Okay. Joo. Mä katsoin, jos mä löydän sen tästä. Vittu, kun tää on niin saatanan pitkä tää video. Näytä se kameralle, jossa näkyy, jos sä näet joku selkeän kuhan siinä. Joo. Tuleeko muuten Niko lähetykseen? Niko ei päässyt, mä kysyn pari muutakin, mutta mä kysyn niin nopealla varoitusella, niin ei päässyt mukaan, mutta ensi viikolla tulee sitten porukkaa paljon. Joo. Joo. Vittu kun nyt löytyisi se, oota. Sori kun menee vähän. Ei mitään. Satana kahden tunnin tää osio tästä näin, niin mä yritän kelaa nopea. No niin, tää on niin kuin kuvattu. Musta tuntuu, että se näkyy siinä niin saatana hyvin siinä, kun toi kuvasi toi sen ja kuvasi siitä ruudulta sen mun vapari. Mä katson näkyykö se tässä ihan, mikä on niinku tää maksullinen olla. Kun mä katson, tässä jotenkin ei ollut niin läheltä kuvattu. Miten sulla menee tällä hetkellä? Mikä on fiilis? Nyt on parempi. Oikeastaan tää, kun meitä siellä näytetään yleisöllekin, kävi tällainen. Ai niin, toi. Niin oikeastaan... Mä saan siis hiusmurtuman. Mä nyrkkeilin niin paljon, että ei kerran palautu. Mä olin pari tuntia päkiöillä, vaan hypin shadowboxingia, tiedätkö, koko ajan vaan. Poltin paukut, tiedätkö, mä laitoin 3 biisiä jonoon, kuuntelin ne 3 biisiä, ja 3 biisiä tein shadowboxausta, ja mä olin koko ajan päkiöillä. 3 biisiä meni, mä hörppäsin jotain elektrolyyttiaminosuolajuomaa, vähän hillari, poltin parit paukut siinä, lepäsin kuin minuutin. Sitten mä taas laitoin 3 biisiä jonoon, tein taas, mä tein tunnin tolleen shadowboxausta, ja sen jälkeen mä menin tekemään pohkeita vielä, ja se vaan ylikuormittu, ja mä luulen, että kun mä 110 kiloa kuitenkin, ja mä pompin koko ajan, niin sitten tiedätkö, kun mä koko ajan päkiöillä, niin joku täällä jalassa meni täällä, tiedätkö, liian monta, niin, että se vähän niinku rasitushiusmurtuma, sitten se oli vähän kipeä, no ei mitään, mä jatkoin, mä kävelin, alkoi sattua enemmän, koko ajan 110 kiloa, tum. Seuraava päivä mä tein jalkoja, kyykkäsin raskaalla kuormalla, tein prässiä raskaalla ja näin. Oli ihan ok, vähän sattu taas. Sitten mä menin taas nyrkkeelle, tum, tuntipäkiöillä. Seuraavan päivän mä olin se, että okei, nyt mä voin kävellä. Kävelin väkisin, meni ihan vitun pahaksi. Sitten mä olin jossain vaiheessa, mä sanoin vaan meille, että nyt tää on murtunut, tää on niin paha, tiedätkö, että mä en vittu pysty yhtään laittaa painoa. Mä joudun konttaa, tiedätkö, siinä vaiheessa. Siinä mä olin, että okei, tää on varmaan murtunut. Kyllä mä aloin miettiä kaikkia, että spekulointeja, mitä tänään kipeät, onko mun purku hämähäkki vai veritulppaa ja kaikkea spekuloitiin sitten somessa, mutta kyllä tämä vaan on vissi hiusmurtuma tai rasitusmurtuma ja se vaan pahenee, kun te jatkanut treenaamista. Niin nyt kun tämä jalka tuli tähän, mä olin se, no okei, mua on palveltu aika hyvin, meillä on palvelu jeesailu mua koko ajan. Mä oon maannut vaan sängyssä enemmän, vastaillut valmennettavilla, tehnyt valmennushommia ja tälleen vähän podcastia, vähän käynyt pumppailemaan kroppaa, niin vähän kuin joku, mä juoksin, mä olin niin ahistunut, kun vittu, ei voinut tehdä kaikkea, mitä haluaa enää. Keho veti vähän niin kuin yhden dominan pois siitä palikasta ja sanoi, että no niin, rauhoitus nyt vittu hetken aikaa, niin itse mulla on ihan hyvä olo nyt, tiedätkö, tää on ollut niin kuin... Eikä, toi oli jollain tavalla... Tuo oli tarkoitus. Niin, mä olen vähän samaa mieltä. Ja nyt mulla on ollut tosi hauskaa tässä oikeastaan. No, mä olin tänään, no mä tuun tähän töihin. Mä soitan melulle, että se tulee hakemaan, mutta mä haasutin siis 100 metrin päässä tästä. Mutta en mä voi kävellä sitä 100 metriä. Mulla on noin kainalosauvat, mutta mulla on kainalotkin jo niin kipeä, tiedätkö, siitä. Mä otan chillimin nyt ja sit kävi vielä sellainen juttu, että mulla on yksi brassi valmennettava tässä, jota mä valmensin kisoihin ja mä en siis pyydä sit rahaa tai mitään ja mä maksanutkin aina kaikki omat osuudet ja näin ja käyttänyt tunteja siihen ihmiseen auttanut. Niin sit se äijäkin sanoi mulle eilen, oli sille ihan kiva, tosi siisti juttu, että
että hei Timo, että sä oot jeesannut tosi paljon ja mä oon sulle tosi kiitollinen tästä kaikesta. Mä oon ottanut teillä aikaa sulta ja Mellulta, teidän yhteisestä parisuudesta, teillä on mennyt huonosti parisuhteessakin sen takia, kun sulle ei ollut niin paljon aikaa, kun sä käytät aikaa muuhun. Hän varas hänelle ja hänen tyttöystävälleen mökin 8 yöksi jo tuossa niin kuin aikoja sitten, mutta he eros, hänelle muija enää, niin hän sanoi sille, että menkää te hänen puolestaan, hän antaa sen, kun emme enää sinne yksin mene mikään metsän keskelle mökkiille, niin se sanoi, että hän tulee vartioimaan meidän taloa ja hoitaa eläimiä siksi aikaa, niin mä sanoin, no mä otan kyllä tämän lahjan vastaan, koska me tarvitaan tätä ja me ollaan puhuttu Mellun kanssa koko ajan, että pitäisi tehdä jotain tällaista. Meillä on tehty, me ollaan puhuttu kuukausia tästä. Jonkun piti tulla kirjaimellisesti se vittu varaamaan ja maksamaan meille. Joo, siis tosi paljon. Ihan niin kuin siis mä olisin, että wow, mä sanon, että me tarvitaan tätä ja kaikki sen näkee, me tarvitaan tätä aikaa. Ja nyt mä menen tuonne metsän keskelle ja syödään varmaan jotain taikasieniä nussitaan siellä metsässä sitten. Mutta toi on niin kuin... Mä oon huomannut ton saman, että kun sä niin kun annat jollekin jotain, että sä teet jollekin jotain hyvää, ja sä et niin kun velota siitä välttämättä mitään, niin sit sä saat sen jollain tavalla jotain muuta kautta yleensä sit niin kun takaisin. Sit kun se tulee, tiedätkö, vilpittömästi sulta, tiedätkö, puhtaasti sydämestä se kaikki, tiedätkö, auttaminen, mitä sä teet, niin mä oon itse saanut tosi paljon niin kun takaisin. Niin kuin, että kun itsekin on noita jotain valmennusjuttuja, mä oon tosi paljon niin kuin valmentanut ihmisiä niin kuin ilmatteeksi. Sama. Vaan ihan tiedätkö, siitä, että mulla tulee niin hyvä fiilis siitä, että mä voin auttaa jotain. Mulla ei ole se, niin kuin se raha, ei ole se merkityksellisin juttu, vaan se, että mä oon aina tykännyt auttaa ihmisiä. Siis se, että jos mä pystyn vaan jollain tavalla, vaikka se ei olisi niin kuin mikään treenijuttu, jos mä pystyn, mä oon tosi paljon auttanut ihmisiä parisuhdeongelmista muun muassa. Et tuntuu, että mä oon ollut tosi monelle ystävälle semmoinen parisuhdeterapeutti kirjaimellisesti, mutta ei se mua haittaa, koska mulle tulee tosi hyvä niin kuin fiilis siitä, että jos mä pystyn oikeasti auttamaan ja tälleen näin. Ja asiasta niin kuin 10 suhun liittyen, niin mä en tajua minkään vitun takia. Ihan helvetin moni on viime aikana kysynyt mulle tälleen. Mikä sulla on mielipide? Testotimosta, että miten, ootteko te Testotimon kanssa vielä tekemisissä? Mä sanoin, että ollaan, Testotimo on mulle äärimmäisen rakas ystävä. Ei mulla niin kuin, mulle Testotimosta mitään niin kuin sanottua, ei mun tarvitse sanoa siitä mitään, koska Testotimo on mun parhaat ystäviä, se on äärimmäisen rakas mulle. Mulle niin kuin, ei mun tarvitse teille luokitella jotain mielipidettä Timosta, että Timo on mulle hyvä ystävä ja tälleen. Että niin kuin, mua niin kuin vituttaa toi niin kuin jatkuva tommonen ihme, niin kuin, uteleminen. Ja sitten se, että mä ymmärrän niin kuin ihmisessä sitä, että miksi niitä kiinnostaa niin helvetisti muiden niin kuin tekemiset. Sama niin kuin joku salijuttu. Se, joku, tiedätkö sä, oikeasti kirjaimellisesti se joku semmoinen 150-kilonen makkaraliisa kirjaimellisesti vittu kysyy sulta, niin kuin, että paljon sä oot ottanut penkistä tai tälleen näin. Mutta kun se ei vaikuta se elämään yhtään millään tavalla. Niin, se on ehkä siinä on se, että ne näkee meidän hahmon, Testotimon, möykyn. Se on hahmo, itse asiassa fiktiinen yhtä lailla kuin joku Superman, let's say, you know. Ehkä supermies on todellisempi kuin me, mutta siis anyway, ne haluaa, ne saa niin kuin tietoa, käsitystä, tästä fiktiivisestä hahmosta, ne haluaa kuitenkin yhdistyä, ne haluaa saada jonkun mielipide, no mitä mieltä sä oot spagetista, no mäkin tykkään spagetista, no mitä mieltä sä oot tästä tyypistä, joo mäkään en tykkää miten se toimii, joo se on tosi cool urheilija, ne haluaa kysyä, ne haluaa saada jonkun yhteyden, ne haluaa keskustella, ne haluaa kanskamista, niin kun me ymmärretään se, tai se pitää nähdä tästä kannasta, heidän näkökannastaan, koska me nähdään se vaan meidän kannasta. Me saadaan satoja viestejä, no kun mitä tämäkin haluaa, mulla olisi nyt muutenkin tämäkin, miksi mä vastaan, että me annetaan hirveän paljon sitä energiaa siihen. Että se on välillä vaikea nähdä, mäkin välillä olen vastannut väärällä tavalla ja joutunut laittamaan seuraavaksi
viesti, että hei, sori, että mulla oli vaan paska fiilis, sä kysy mut vaan jotain, mä vaan niinku ammuin ihan niinku räkäpää sua naamaa, tiedät. Mä oon tehnyt tota samaa, joo, mä en nähnyt sun perspektiiviä ollenkaan, sä oot tyyppi, jolla on ongelma, sä kysyt joltain somessa joltain, joka näyttäisi ehkä se tietäisi ratkaisu sun ongelma, mä vaan niinku ammun räkäpää suoraan tälleen. Et meidän pitää välissä, pitää vaan katsoa tästä perspektiivistä, toi oli tosi kaunista, mitä sä sanoit. Jos me päästäänkin tavallaan tähän aiheeseen, mistä mä halusin tänään puhua, oli toi, kun sanoit, että sä annat vilpittömästi jollekin ja se antaa silloin sitten jotakin kautta sen takaisin. Ja tää oli se, miksi mä laitoin sulle eilen viestiä, oli se, että mä tutustuin eilen yhteen tyyppiin. Mä annan vähän pohjatarinaa tälle, eli tää ei tässä mikään syvällinen tarina ole, mutta siis niin kun, mä oon nähnyt tämän tyypin salilla pari kertaa, ihan vaan silleen, hei, mitä menee, ja me ollaan täällä Barassilles, pitää aina silleen, niin kuin, jos sä kävelet jotain vastaan, ja sä katot sitä silmiin yli 2 sekuntia, niin sä oot saanut hyvää päivää. Niin kuin sä et vaan, niin kuin, vai kaikki, hei, mitä menee, kaikki hyvin, okei, okay, let's go. Niin kuin se kuuluu tällä tapaa, niin semmoinen morjes tuttu, hei moro, mä oon nähnyt sut aikaisemminkin. Mä näin, että tämä tyyppi sen tuli tämän mun valmennettavan kisoihin, jota mä valmensin noihin kisoihin. Eli tämä oli sen brassikaveri. Mä ajattelin, että sä oot täälläkin, tuli katsoa näitä kisoja ja juteltiin siellä kisoissa niitä näitä. Eli se tuli katsomaan mun valmennettavan kisaa. Mä kävin eilen katsoa fight-eventtiä. Mä menin mun nyrkkelyvalmentajan valmennettavia katsomaan. Ja mä en tiennytkään, että tämä tyyppi oli myös mun nyrkkelyvalmentaja valmennettava. Ja se oli ottelemassa siellä. Ja mä kannat, hei, tämä mun tiimikaveri, tallikaveri, tiiätsä, mä kannan hakkaa se, mä en vielä tunnistanut, että tää oli se tyyppi, jonka mä oon tavannut aikaisemmin. Mä vaan, joo, tappaa se, mä vaan katoin, niin silleen näytti mellullekin, että vittu mikä liharäkkä, hirveä lihaskimppu, niin kun, ei se soi lihaskimppu, mutta se oli vaan ihan nolla rasvoissa, niin kaikki hierottu, ja se näytti vitun kovat fighterilta. Se ei voittanut sitä ottelua, se oli tosi hyvä matsi, ja tota, siinä mä näen sen ottelun jälkeen, mä menin, hei, hyvä ottelu, sitten mä tajusinkin, haa, sä ootkin tää tyyppi, mä muistan sut, tiedätsä. Ja moikkasin sitä, ja sitten se meidän yhteistä valmentajaa, ja siinä mä olin sille, hei, onko sun nälkää? Sitten se vaan, no joo, mutta mä sanoin, me ollaan mennyt syömään, haluatko tulla mukaan? Sanoin, että ei mulla ole rahaa, sori, mulla ei yhtään rahaa ruokaa, että en mä voi tulla ravintolaan syömään, että se maksaa. Mä sanoin, hei, mä maksan, ei mitään, mä tarjotaan sun päivässä, kävit ottele, sä teit hyvän ottelun, tiedätkö, mä haluan tarjota sulle safka. Sen ilmaisella, tiedätkö, että mä annoin sille ilmaisen ruoan, että makso 5 euroa, 6 euroa, tiedätkö, mä. No totta kai, ei se vaikuta mun talouden tilanteeseen millään tasolla, se ei se vaikuta mitenkään, mutta sille se oli helvetin iso juttu, se oli tietysti se, että vau. Wow. Sitten mä olin sen ravintolan jälkeen, hei, kiitti, hei, nähdään törmällä, tiedätkö. Sitten se oli vaan se, että hei, kun saanko mä tarjoa sulle paukut, että sä tykkää polttaa vaikka paukut ruoan jälkeen, tai mulla on dänkkiä kotona, mä voin, haluaisin mä polttaa, niin kuin vastapalveluksi haluaisin antaa. Sitten no en mä nyt välttämättä tänkkiä halua, mä sanoin, että mä olin silleen, että no pystytte treenaamaan, että mä oon mennyt salille treenaamaan, mutta mulla on tää jalka kipsissä tai tässä paketissa, niin mä vittu, tiedätkö, mä en voi hirveästi nousta ja laittaa painoa, mä tarvin vähän apua. Mä no haluatko tulla treenaamaan mun kanssa mun salille, tiedätkö, että jos sä pystyt treenataan yhdessä, rintaa, vähän olkapäitä ojentajia ja näin. Sitten se oli silleen, että joo, sulla on oma sali. Tää. Mä sanoin, joo, tuu tonne. Sitten mä kutsun sen mun valmennettavan kanssa. Mä reenattiin kolmisteen kimpassa, polteltiin siinä. Ja sitten mellu oli sattumoisin ostanut grillihiiliä. Grillattiin siinä, tarjosi sille safkat vielä ja tälleen paukut siinä. Niin kuin tavallaan koko päivän siinä. Ja se oli ihan siis niin kuin, wow, vitsi, kiitoksia suuresti. Mä en kuvitellut, että mä menen ottelemaan tänään. Ja mä ajattelin, että mä sen ottelun jälkeen joudun mennä himaan syömään vittu salaatinlehtiä, tiedätkö? Ja odottaa maanantaihin, että mä pääsin seuraavaksi salille. Mutta tästä tuli ihan hurja päivä, kun mä tutustuin. Niin mä just juteltiin. Sitten mä sanoin, että no joo, että mäkin halusin tuota nyrkkeilyä tehdä, mutta ei mulla ketään, kenen kanssa mä voisin sparraa, kun ei kukaan mun kokon, ei kenen lihaksia, ei kukaan uskalla sparraa mun kanssa. Hän tulee vittu sparraamaan todellakin, tiedätkö? Mä sanoin, oikeasti, joo, joo. Sitten me oltiin sovittaa siinä, tiedätkö, niin kuin paljon sille, että hei, et mellu on innostunut thai-boxingista, se mun valmennettava, jota mä valmennan kisoihin, sekin halusi tehdä vähän kardio tai muutenkin vaan cross-traineri, kun se on ihan kardiofriikki, niin sekin on se, että hänkin voisi tulla kyllä nyrkkeleen joku päivä. Ja me sovittiin, että no, meillä on yhteinen valmentaja, meillä on porukka, mennään yhdessä treenaamaan, tehdään yhteinen kalenteri. Mä oltaan suunnittelemaan, että me mennään nyt yhdessä, meitä on nyt minä, mellu, Jani, hän, 4+ valmentaja. Meillä on 5 hengen porukka, tavataan tietyt päivät, treenataan, joinakin päivinä voidaan treenata mun luona, paista grilliruokaa, sen jälkeen mun valmentajakin ehdotti sitä, että hei, mennäänkö joskus teidän farmia pitää treenaa ja voidaan grillailla siinä kaikkea tällaista. Eli
mikä tämän päivän aihe on se, että mä eilen ymmärsin, miksi mä halusin ottaa sun yhteyttä, on se, kun mä tajusin tämän, mä olin just grillattu, että se päivä oli ohi, mä tajusin, kuinka paljon mä sain siitä, että mä sain taas ystävän, mä vietin ystävän kanssa aikaa, meillä on yhteisö, koska minä ja Melissa asutaan täällä Brasiliassa, me ollaan nähty meidän perhettä 4 vuoteen. Meillä ei ole kavereita täällä. Tuo on mun paras kaveri niin oikeasti. Ja mä tapasin podcastin kautta. Juttelin tälle. Tämä on mun kaveriaikaa tämä. Eli meillä on ihan huikea päivä. Mulla on vähän vaikea, että mulla on vähän mielimaassa, vähän maasentunut pitkän aikaa tässä. Ja nyt mulla on jalka kipeä. Mulla silti oli niin kuin tämmöinen niin kuin päivä. Ja mä tajusin, kuinka paljon toi tuo, kun on ystäviä, yhteisö. Ja erittäin kaikilla rakkaudella ja kunnioituksella, mä haluan vaan, niin kuin, jos ei nämä ihmiset, jos nämä saa joku vitun ritarillisen kuvan näistä tyypeistä, tämä mun vaamennettava, niin ei tämä mun kisa vaamennettava, se on pari vuotta käynyt salilla, se on tosi innostunut, ei se ole mikään Superman, ei se ole mikään somefeimi, mikään Vatanen, tiedätkö, tai tämä mun Thai-boksin kaverikin, niin tätä, mä sanon tämän sen takia vaan, että niin kun, saatte käsityksen, millainen ihminen, että jos jollain on ritarillinen kuva, mutta tämäkin tyypillinen toinen silmä karstaa ihan niin kuin toiseen puoleen, tiedätkö, että aluksi kun mä tapasin tämän, niin mä en ollut tiennyt, oliko se vammainen, vai onko sillä vaan tosi huono toinen silmä, koska se katso silmää, ja mulla ei portugali taito niin hyvin, mä en oikein ymmärrä täysin, mitä se kaikkea se sanoo, eikä mä ei ole mitään semmoisia glamoureja, superritareita, mitään ajelemilla Porschella tonne mun faarimilla, vaan ne tulee, että se tyli kävelee 10 kilsaa, kun hänellä on vittu polkupyörä tai mitä, ei niillä ole rahaa ruokaa, sitäkin ne on revittyjä, tiedätkö? Mutta ne haluaa olla mun frendejä ja ne tykkää ja ne antaa mulle kaikkea energiaa. Eli niin kuin puhtaasta sellaista ystävyyttä, mitä sä sanot, että kun sä annat jollekin, niin mitä se voi antaa sulle. Ihan tällaista vaan, ihan niin kuin vaan, vittu, mä sain kaverin täällä. Mulla on vähän välillä vaikeuksia löytää semmoisia kavereja, joihin mä voin luottaa, koska mä oon gringo. Mua taas nähdään ehkä glamourina, oh, gringo, silloin vittu, silloin auto, silloin vittu tuota, silloin toi, silloin kaikkea, että se on 2 hevostakin, tiedätkö, se on kaikki oma sali vittu himassa. Tiedätkö, tätä tulee tosi paljon, pitää olla tosi varovainen, ja mulla ei ole sellaista yhteisöllisyyttä ja niin paljon sellaisia luotettavia kavereita täällä, niin se on ollut vaikeaa meillä tässä pitkän aikaa melun kanssa, ja nyt mä niinku havaitsin sen, kuinka tärkeää se on olla, että sulla on yhteisö, sulla on niin kuin yhteisiä harrastuksia. Mä oon mennyt yksin nyrkkeilytreeneihin, ei siellä ole ketään muuta. Mulla on valmentaja, jonka kanssa mä teen. Siis mä teen yksin salitreenin, että se mellu kanssa kerrotaan kaista leffat ja on eläimiä. Ja sit vaan mun yhteinen, kenelle mä puhun, niin mä puhun Tuomolle ja mun valmennettaville ja joskus mun perheelle. Että tämän mä halusin tähän alkuun sanoa, koska mä tämän tajusin eilen. Ja me ollaan Tuomon kanssa puhuttu aikaisemminkin tästä, kuinka tärkeää se on olla, niin kuin mulla varsinkin. Me pidettiin Tuomon kanssa, niin kuin mä sanoin äsken, että tämä on mun kaveriaikaa, kun me yhtäällä Tuomon kanssa. Me oltiin Tuomon kanssa aikoinaan, me tehtiin sitä tosi paljon. Me saatettiin pari tuntia vaan puhua videopuhelussa, vaan sellaista niin kuin hengattiin kavereiden kanssa aikaa. Ja tätä ei ehkä normaalisti ihmiset ymmärrä, koska Suomesta ei ole kavereita, mutta miettikää, jos te joudutte autiolle saarelle tavallaan, niin kuin me ollaan mellun kanssa täällä, vähän niin kuin autiolle saarelle, tiedätkö? Suomessa te ette ehkä ymmärrä tätä välttämättä, mutta onko sulla ollut sellaisia aikajaksoja, kun sä huomannut, mun mielestä mitä mä oon sanonut Tuomasta, sulla on hirveästi kyllä liikkuu ystäviä ja tälleen, mutta onko sulla semmoista aikakautta, kun sä havaitset niin kuin enemmän, että vitsi, tämä on tärkeää on ystäviä tai auttaa jaksamaan tai tuntuu välillä, että on liian yksinäinen, koska mä olin aina koulussa se ihminen, jolla oli kavereita. Kaikki halusi olla mun kavereita. Mä olin aina koulun kuulimpien äijien kanssa yleensä hyvä pata ja näin, tiedätkö? Ja aikuisia lastissa, mä Dore Jeetsit sun muut. Mulla oli vaan semmoinen niin kuin vetovoima, että kaikki haluaa olla yleensä mun kanssa frendejä, tiedätkö? Kun mä menen johonkin, niin mä saan yleensä frendejä. Nyt mulla ei ole ollut sitä, koska mä oon täällä gringo, mä oon täällä vähän, mun pitää olla vähän varovainen, mä en puhu niin hyvää, minä en puhu suomen kieli, tää on mun portugalin taso, tiedätkö, niin mä oon havainnut sen, että se voi olla aika vaikeaa, jos sä elät sun elämä ilman kavereita, ilman yhteisöä. Jotkut teistä ehkä tietää sen, joku teistä on semmonen ehkä ollut koulussa, että sulla ei ollut kavereita. Fittu bro, jos sä oot joku ihminen, jolla ei ole ollut koulussa kavereita, sä oot viettänyt kouluaika yksin, niin
I fucking feel you. Sulla on vaikka varmaan ihan hirveetä. Niin mä kerron sulle, mä oon kertonut tämän tarinan joskus, kun mä menin Amerikkaan vaihto-oppilaaksi. Mä menen sinne, mulla on Suomessa kavereita, mä menen Amerikkaan vaihto-oppilaaksi kouluun, mulla on ketään kavereita, tunnit menee näin. Sitten tulee ruokatunti, eka päivä, mä ajattelen, että jes, nyt mun chanssi on saada frendejä ja tutustu johonkin, koska koulussa et sä voi puhua tunnilla kenellekään. Tiedätkö, sä kuuntelet näin, ei ole välitunteissa, vaan menet luokasta toiseen, tiedätkö. Sitten tuli ruokatunti, on mun chanssi saada kavereita. Mulla on ruokalautainen, mä oon ensimmäinen ihminen ruokajonossa. Mä saan lautasen, mulla on ruokaa, ruokala ihan tyhjä. Mä katson, okei, mä menen tuohon keskimmäiseen pöytään ruokalassa istumaan. Jonkun on pakko istua sen mun viereen. Ja kun se istuu, niin mä alan puhumaan rohkeasti ja mä saan kavereita. Tää oli mun strategia. Mä menen sinne ja mä alan syömään ihan vitun hitaasti ja avaan sitä mun poileipää, tiiätsä. Niin kuin joku kerkeä se istuu, tiiätsä. Mä istun siellä koko tunnin. Kukaan ei istu mun viereen. Jokainen muu paikka täyttyi, paitsi mun pöytä. Joka ikinen muu paikka. Mä oon 16-vuotias suomalainen poika, viikon ollut toisen puolen planeettaa koulussa. Kukaan ei tuu mun viereen, kukaan haluaa mun kaveri. Mulla on vitusti kavereita Suomessa. Voi vittu, voit kuvitella, kuinka alkoi niinku huuli väpättää. Mulla väpätti huuli. Mä olin siitä, mä olin ihan purskahtamassa itkuun. Mä valu kyyneliä. Mä vaan, nyt et vittu ala itkemään. Mä puhin kyyneliä. Mä olin siitä, nyt jos mä alan itkemään, musta tulee pelle. Ja kukaan ei mun kaveri. Mun maine menee siinä, koska se oli Amerikka. Se oli ihan samanlaista kuin tuota jossain vitu elokuvissa nähnyt. Se on ihan samanlainen meistä, ihan samat näyttää, ihan sama meininki. Vitumoista draamaa, vitumoinen hierarkia tälleen. Siellä oli jalkapallostarat, oli niiden ämmien kanssa, niillä oli ne koulun kuumimmat muijat, ja mä katsoin vaan, voi vittu, tiedätkö, mä istuin siinä mun ruokapöydässä yksin, saatan pidätän itkuun, ja kun pidätin koko vitu loppupäivän itkuun siinä. Niin mä tiedän vähän, mitä se voi olla, mutta niin kun, mua muistututti eilen tää, kun mä sain uuden ystävän, että kuinka tärkeitä oikeasti kaverit on. Ja nyt, kun Tuomo kysyikin multa, että miten mulla menee, niin mä sanoin, mulla menee itse asiassa hyvin tällä hetkellä. Hyvä fiilis. Niin tämän podcastin aihe on, tai ajatuksena oli nimenomaan kaveruus, yhteisöllisyys ja kuinka tärkeää se on. Ja ylipäätään miehen elämä. Meitä miehiä ei hirveästi, ei meitä harvemmin kysellä meiltä miehiltä, että miten sä voit. Vaan sulla on sun tehtävät, velvollisuudet, mitkä sun täytyy maskuliinisesti hoitaa. Jos sä hoida, niin sä oot pillu. Mutta harvemmin meiltä miehet kysytään, että miten sä oikeasti voit, miten sä jaksat. Koska... toi hyvä toi sun heitto toi pillu, kun mä oon ruvennut käyttää tuon pillu. Jokaan jutus mun viime huumorikahvit jakso oli, kun mä otin raivariin siinä lähetyksessä sit meidän Turun hotellista ja kaikesta, niin vittu, mä raivasin siitä hotellista ihan vitusti. Mä sanoin, että telkkari oli yksi ihan vitun pillu ja koko hotelli oli yksi ihan vitun pillu. Sitten mun huoltaja, mikä on hyvin ystäviä, niin sit se sanoi, että sun pitää ottaa toi pillu niin kuin sun jutukset. Toi on niin helvetin hyvä, kun sä heität tuon joka juttuun. Niin kuin. No joo. Mut siis kun sä kysyit siitä, mä en tiedä oliko sun juttu kesken, mutta kun sä kysyit siitä, että onko ollut yksinäinen, niin mähän olin niinku, mä olin tosi kiusattu itse, koulukiusattu, ja mä jouduin hakemaan aika paljon. Miksi sua kiusattiin? No yksi syy oli se, että esimerkiksi ala-asteella oli tytöt häivoinut sieltä sitä, mähän tykkäsin pukeutua oikein tietysti sellaiseen, semmoisen niinku tiedätkö, miten nyt sanotaan, no sille mitä äijällä on niinku just prasseissa, kun sä tykkäät pitää niitä sellaisia flanellipaitoja, mistä on leikattu hihat ja tällainen. Mulla oli aika lailla, mun tyyli oli ala-asteen sellainen, ja sit mulla oli jotkut tiedätkö, polvista leikatut farkut, tai sit mulla oli jotkut hopparifarkut jalassa, ja mä olin niinku oikeesti sellainen, mua kutsuttiin pikkukovikseksi koulussa. Ja tytöt ei tykännyt musta, kun mä olin ihan hirveä kiroilee. Mä olin niinku ihan niinku tyli eskarista ja jankutin B-sanaa ihan sikana. Ja kukaan tyttö ei kiinnostanut mut ikinä. Mä kysyin joskus joltain tytöltä, että miksi musta ei niinku tykätä tai tälleen. Ja sit sanoin, että sä kiroilet liikaa. Ja sit toiseksi se, että miksi käytät tollasia paitoja. Ja niinku esimerkiksi, mä olen sillä, että mä tykkään käyttää näitä. Ja tälleen, että tää on niinku mun tyyli. Ja sit mä joudun kaveriporukas tuntuu, että me joudun aina hakemaan sitä semmoista
omaa paikkaa. Ja sitten mulle teki tosi monet kaverit teki sitä, että sovittiin vaikka, että mä menen jollekin friendille, että tota niin, mä menen vaikka sinne, niin kuin, että me nähdään ja tälleen, sitten mä menen sinne paikalle. Sitten se onkin kutsunut jonkun toisen friendin ja sitten se ei voikaan olla munkaan. Ja mulle tehtiin tällaisiakin paskamaisia niin kuin, juttuja. Ja mä veikkaan, että toi kaikki niin kuin podaaminen ja kaikki niin kuin itsensä isoksi rakentaminen lähti sit siitä, että alkaa tulee huomatuksi jollain tavalla. Ja sitten mä aloin kasvattaa siitä itsevarmuutta, alkoi tulee. Ja nykyäänhän mulla on, niin kuin tuntuu, että kaikki haluaa olla mun kavereita. Mä joudun olla tosi tarkkana, että ketä mä päästän mun lähelle. Koska mun ympärillä on ollut niin paljon semmoista porukkaa oikeasti, mitkä mä en edes halua olla missään tekemisissä. Että mä oon välillä vähän liiankin sinisilmäinen joidenkin ihmisten kohdalla. Ja sitten joillekin ihmisille antanut vähän liian monta kertaa anteeksi sellaisia asioita, mitä normaalisti ihminen ei antaisi anteeksi. Mä oon joutunut mun kiltteyttä puskuroimaan aika paljon. Siis silleen niin, että mä oon ehkä vähän liian kiltti ollut. Tätä meilläkin on siis Suomessa ollut, Brasiliassa ollut nimenomaan, että kiltteyttä joutuu vähän niin kuin varoa, koska siitä otetaan helposti niin kuin sitten hyötyä ja me huomataan sitä aika nopeasti. Niin. Kyllä. Niin. Mutta miten sulla on ollut kaverisuhteet muuten, että onko sulla ollut sellaisia niin kuin pitkäaikaisia kaverisuhteita? Mulla on esimerkiksi mun yksi vanhempia kavereita, me tutustuttiin 4-vuotiaan, me oltiin hauska juttu, mulla oli paras kaveri tarhassa, ja sitten me oltiin vitun pitkään parempi frendi, me leikettiin koko ajan, odotettiin aina, milloin päästään taas tarhaan, mä pääsin näkemään mun frendiin. Sitten joku päivä vaan mä olin pyöräilemässä, mä pyöräilin niin 50 metriä mun kämpästä, mä huomasin, että se pyöräili mua vastaan. Mä sanoin, mitä sä täällä teet? Sä sanoin, mä asun täällä. Mä sanoin, tää, niin kuin, että me oltiin naapureita. Meidän maailma oli vaan niin pieni, ettei me tajuttukaan sitä lapsena. Ja sitten se oli mun lapsuuden paras päivä, kun mä tajusin, että mun paras kaveri onkin mun naapuri, tiedätkö? Ja sitten me mentiin toistamme koteihin ja kerrottiin, että et ikinä usko, mutta me olin tässä. Ja, me mentiin samat koulut läpi ja se oli viimeisiä frendejä, mitä mä näin Suomessakin, kun mä lähdin Brasiliaan. Mutta sen jälkeen me ei ole puhuttu mitään. Mä laitoin sille ihan pari viikkoa sitten viestiä, niin kuin, että miten menee, ja sitten se jotain tai päivitteli näin, mutta ei mitään yhteyttä sen jälkeen. Me oltiin niin kuin, ihan niin kuin veljeksiä tälleen, parempia kavereita näin, ja sitten se vaan niin kuin... Toi on paskaa. No en mä tiedä, no... Me oltiin ihan erilaisia, me tietenkin kasvettiin ihan vitun erilleen. Tiedät, se musta tuli kehorkenta tällä somepeliä, se meni niin kuin corporate life ja tiedät, kaikki tämä. Ei sen pitäisi silleen, niin kuin, siis siinä määrin. Niin, mutta taas, niin kuin... jos mä tulisin Suomeen, mä näkisin sen jossain, niin varmaan se olisi kuin oltaisiin ikinä, niin kuin se olisi kuin eilen. Mä tiedän sen, mutta ei me osata pitää yhteyttä. Mulla on niin kuin, olemme Vatasenkin kanssa niin tekemisissä tai hyviä ystäviä, ja me jutella ehkä puolen vuoden välein, kun 4 kuukauden välein ehkä laitellaan jotain viestejä jossain 3 kertaa vuoteen ehkä soissa. Niin kuin miettii, kun te olette ennen sanoneet, niin te olette kirjaimasti niin paita ja persi. Niin, siis. Niin treenat joka päivä yhdessä näin. Että nyt alkoi tämä vitun vaali sirkus. Ei kuulu mitään. Ei kuulu. Hyvä, kun mä kuulen sun äänen edes. Ai. Mulla on joitain muutamia vaan sellaisia, mutta mä voin sanoa, että mulla on nyt niin kuin kuluneen 2-3 vuoden aikana, niin mä oon kirjaimellisesti saanut itselleni oikeasti niitä aitoja ystäviä, mutta mulla on myös sellaisia ystäviä, mitkä on niin kuin vuosien takaa, niin kuin, ja ne on sellaisia ystäviä, että mä aina välillä kirjoitellaan, kysellään kuulumisia, mutta sitten kun me nähdään, me pystytään aina jatkaa siitä, mihin me ollaan jääty. Et esimerkiksi mulla on yksi ystävä, jonka kanssa me nähdään tosi harvoin. Me ollaan varmaan viimeksi nähty 2 vuotta sitten. Niin nyt jos mä laittaisin silleen, että nähdäänkö vaikka ensi viikolla ja me nähtäis, me jatketaan siitä, mihin me ollaan jääty. Et se ei niinku muuta niinku ollenkaan ehkä meidän ystävyyttä käytännössä mihinkään huonoon suuntaan. Niin, kai se on sitten sellaisia ihmisiä, jotka on hyvä pitää yhteyttä ja sellaisia, jotka ei. Että kuuletko ton? Ei kuule. Et kuule oikeesti?
Pitäisikö mun kuvaa tätä vähän? Katsotaan lähteekö kameralta. Joo. Mä kuvaan pikkusen nyt teille, mitä tuolla näkyy tässä. Niin te ymmärrätte, että mä oon vähän silleen... Katsotaan. Ei vittu, mikä määrä. Tulee ihan mieleen Far Cry, se peli. Tuosta maisemasta. Onko sä äijä pelannut ikinä sitä Far Cryta, sitä peliä? Mä pelasin Far Cry Primali. Joo, siis mulla on toi massajutusta piti sen verran vielä sanoa. Siis, kun mä en mennä saada henkeä ees. Et, tota, niin, mulla on ihan helvetin vaikea hengittää. Sitten mulla oli silleen, että mun loppu, mulla ei ollut oikeasti rahaa. Mulla ei ollut kirjaimisesti rahaa ostaa astmalääkkeet. Mä joudun vittu soittaa mun faijalle. Ja tota niin, faija sit heitti mulle hyrkkaa. Niin, mä olin joku 3 päivää ilman. Mulla ei ole koskaan käynyt tolleen. Mä oon tietysti tehnyt hengitysharjoituksia. Mä tehnyt niin paljon hengitysharjoituksia, että mun niin kuin hapenottokyky on parantunut paljon. Mutta eipä auttanut, tiedätkö, nyt kun oli tullut tää massa. Mulla ei niinku auttanut mun uniapnean konekaan, ei vörkannut. Ei tos, et... siis toi mä tiedän toi, kyllä mulla on toi ihan sama. Jos mä olen yli 115 kiloa, kun mä alan painaa, niin mun kuorsaus on ihan älytöntä. Mä en pysty nukkua selällään yhtään, mä tukehdun. Niin kun, ei saa happea, painaa niin paljon rintaa. Että 110... Ei kuorsausta, ei ongelmaa, mut sit kun mulla tulee... Mulla on sama. Mulla on niinku 110 on mun sellainen niinku kans mitä, semmonen paino, missä mä tykkään niinku olla. Et, hei, sä puhuit paljon paremmin. Sit jos sä niin painava, niin tankattu, tiedät sä, niin se on nihkeet olla ja se luo jo niinku huonoa fiilistä mieleen, tiedät sä, koko ajan. Se, ihan koko ajan. Et se on aika lyhyt aika, mitä siinä jaksaa itse olla siinä tilassa niinku. Ja sitten kun katsottiin omia poseerauksia, vaikka sä vittu kuinka vedät sitä satana vatsaa sisälle, niin se tulee vaan niin kuin, tiedätkö, ulos sieltä. Ja mä oon noita poseerausharjoituksia pyrkinyt nyt tekemään niin kuin koko aika, että se pysyisi niin kuin yllä. Ja nyt mä ajattelin, että mä rupean harjoittelemaan, mä haluan oppia uusia niin kuin poseerausasentoja niin kuin opetella. Niin mä nyt meinasin, että mun on pakko tiputtaa. Ja, siis ja sitten kun tää on lähtenyt ihan lapasesta tää, niin kuin, että nyt mä menen Lidlilläkin, on se tietysti, kun mä kerroin viimeksi siitä sovelluksesta, kun sä oot Lidlillä ollut riittävän kauan käyttänyt sitä sovellusta, niin sä oot paistopisteet ilmatteeksi, niin vittu kato, kun sä saat donitseja ja kaikkea, niin meikäläinen koko ajan sitä vittu rulettiin, tietysti silleen, että vittu tänään, nyt lähtee 5 donitsia tänään. Sitten mä huomaan taas, kun on silleen, nyt on hirveä olo. Tuomo, onko sulla syömishäiriö? No on. On. Tiedätkö, mä juttelin Kemalin kanssa tuossa noin, niin Kemali laittoi mulle viesti ja sanoi, että vittu, paljon noin sun oikeesti aamupala, paljon sä syöt, miten sä pystyt syömään tommosia määrin? Mä sanoin, että mulla on ihan perus, mun aamupala on niinku oikeesti silloin, kun mä syön niinku kunnolla, niin mulla saattaa olla sinne 2-3000 kaloria mun aamupala. Sitten se oli silleen, mitä vittu? Kuunnelkaa ihmisiä, kerro sun perus aamupala, se on ihan realistinen, nyt ei yliliotella yhtään, mutta mä tiedän, ne on järkyttävän isoja. Niin kerro nyt ihmisille, koska ihmiset valittaa, mä oon vähän huono syömään aamulla, eto, on vuorokaus syömät, kaikki vitu mikkihiiri, jotka muistuttaa, että ei mulle oikein maistu ruoka aamulla, okei, ole syömättä yksi kokonainen päivä, eli aamulla heräät, et syö mitään, ja mä tilaan nukkumaan, et syö mitään, juot vettä, ja käytät suolaa. Niin katsotaan sitten seuraavaan päivänä, jos ehkä sitten se aamupala maistuu. No niin, nyt on nälkä. No niin. Elikkä, Tuomo, kerro meille, miten mies syö. Mun normaali aamupala, siis oikeasti, jos mietitään sitä, että mä vedän niinku kaurapuurot tälleen näin, niin mulla on yleensä ollut perus, että mä oon kaurahiutaleet vetänyt 100 grammaa, sit siihen sellainen 200 grammaa raajuustoa joukkoon, joko se on ollut rasvatonta tai sitten 2%. Sitten mä oon saattanut laittaa siihen joukkoon jotain vähän mehukeittoa tai tuommoista. Sitten mä oon vetänyt
semmoinen 4 siivua ruisleipää runsaalla kalkkunamäärällä ja sitten vähän jotain ehkä juustoa. Usein mä en käytä juustoa, se on melkein aina vaan jotain kalkkunaa ja sitten mä laitan suolakurkkuun niin kuin siihen. Ja sitten mä saatan vielä paistaa pannulla semmoinen 7-8 kananmunaa. Että se on semmoinen aika mun semmoinen realistinen niin kuin Moni kuuntelee jaksa syödä 5 kananmunaa aamulla, tiedätkö? Yes. Mulla on siis, mä tein aika lailla, kun mä olin korkeammassa painossa näin, niin mulla on joka aamu, mä vedin blenderiin. Ja. Mä laitoin 10 kananmunaa, 180 grammaa kaurahiutaleita, 2 banaania, sitten yleensä mä laitoin marjoja joku 150 grammaa. Vähän, marjat oli aika kalliita Brasiliassa. Kaikki muu on halpaa, marjat on vitu kalliita, niin mä vähän nipistelen niissä pikkusen. Mutta ensin mä laitoin scoopin vielä heräisolaattiin, että siitä tuli ihan niinku 100 grammaa protskuun kokonaisuudessa, siis koko aamupalassa heti tykityksen sisään. Ja aika lailla siinä se oli. Joskus saatan ottaa maapähkinävoita lusikallisen suuhun ja siihen päälle vedin sitten. Mutta toikin on aika iso se. Toi on tosi iso. Toi on siis tosi iso. Eli siis 10 kananmunaa, 30 grammaa heraa, 120 grammaa kaurihiutaleita ja 2 banaania. Ja on siinä aikamoinen tykkitys. Toi oli mun isoin semmoinen. Ja se meni, mä join sen ihan vittu väkisin. Tiedätkö, hyvin vittu. Ei ole ikävä niitä päiviä, mutta vittu toimii. Toimi vaan ihan helvetin hyvin. Ei vittu, kun kulki treenit. Sit vittu vaan jakso punnertaa, tiedätkö? Tiedätkö niitä fiiliksi, tiedätkö, kun se on, kaikki menee hyvin. Treenit, ruokavalio, kuurit. Ja se kehitys on niin järkyttävää. Että sä oot niinku, ajattelet, okei, nyt mä otan tämän tangon tämän rinnalle. Mä mietin sille, että okei, mä saan varmaan 7 tai 8 toistoa. Tai 6-8. Niin kuin ajattelet, että 6-8 tulee. Sitten sä alat painaa 7, 8, 9, 10, 11. 12 kohan sä alat nauramaan. Mitä vittua, tiedät? Se on hyppänyt niin järkyttävästi. Niin, vittu, ne on niinku hyviä päiviä tai hyviä treenejä. Mulla on sellaisia päiviä, kun mä olen joskus revennyt kesken sarjan, mutta ei vittu, kun tää kulkee. Tää kehitys on niin luokatonta, että ei itsekään voi kuvitella, että se niinku liikkuu. Ja mä tunsin sen aina siinä, kun mä otin vaikka tangon käsi tai kyykkytangon, kun mulla oli 60 kiloa. Mä tein se 60 kiloa. Ja se 60 kiloa oli sillä, että se niinku tuntui, että joku auttaa ja nostaa sua, tiedät. Se niinku, sä oot niin paineen, että sä vaan pongahdat sieltä pohjasta automaattisesti, ilman mitään efforttia. Niin silloin aina tiesi, että katsoin, että treenikaveri tänään kulkee, tiedät. Mä vittu, se oli, se on kyllä ihana aika. Mulla oli tällä viikolla just oli yksi treeni, kun mä välillä teen, mä oon jakanut nyt mun treenit silleen, että mulla on alakroppa ja yläkroppa, että mä oon kaksijakoisella treenannut, mutta sit mulla on saattanut olla, että jos mulla on ollut semmoinen viikko, että mulla on ollut vaikka kiire viikko, että mä en ole kerennyt niin vaikka sitten, että mä oon päättänyt, että mä pidän pari päivää lepoa, niin sit mulla on saattanut olla silleen, että mä oon vetänyt pari niin kuin kaksijakoista treeniä viikon aikana, ja sitten mulla on ollut yksijakoinen, niin oliko se nyt, sitten mä vedin täällä viikolla, mun piti käydä vielä tekemään alakroppa, mutta eilen sitten, kun oli tuolla vähän liikenteessä ja tälleen näin, ja tuli valvottu niin helvetisti, niin ei tullut mieleenkään, että vittu jaksas mennä tänään ainakin salille. Mä en tuo mun taju, miten sä jaksit toi yksi- ja kaksijakoisia ohjelmia. Dude, mitä vittua? En vittu ikinä. Se on, niin kuin, mä otan mieluummin perseensä mieheltä, kun teki yksin. Se vaan toimii. Ja sitten mulla on tosi paljon valmennettavia, mitkä miltä on tullut tosi paljon positiivista palautetta. Niin kuin just noista tehnyt samantyylisiä ohjelmia, mitä itsellään. No. Niin, kerro, käy meille läpi, koska meillä on niin vähän, tai meillä on monta samaa juttua meidän treenifilosofiassa, mutta tämä jako on niin, me tehdään niin erilainen jakotyyli treenissä. Minkä takia olisi vitu siistiä se, että sä tulisit tänne treenaamaan mun kanssa, koska mä olisin, että miten mun treenityyli, vaan se opettaa sulle, mitä mä tasaan, että se olisi vaan siisti. Mut kerro meille sun, niin kuin, toi yksijakoinen, kaksijakoinen, mitä liikkeet, sanotaan, että joku perustreeni, niin mitä liikkeet, missä järjestyksessä, miksi sä valitset ne, missä järjestyksessä, selitä sitä sun ideaa. No mulla on esimerkiksi kaksijakoinen, jos mä teen, mä yleensä aloitan viikon, niin mä aloitan yläkropalla, ja
Miksi? Mä oon yleensä selän siitä. Onko sun syy, siihen, miksi on yläkroppa? No, on, koska vittu, mä paukutan, tiedätkö, ne reidet kumminkin, tiedätkö, silleen aika huolella. Sitten se on pakko pitää lepoa siitä sitten seuraavaksi. Joo, okay. Joo, seuraavaksi. Keskushermosto, eli kuorma ja kaikki tämä, eli aloittelijat ei välttämättä ymmärtä. No, kyllä mä pystyn jalkareen jälkeen treenaamaan seuraavan päivän kyllä rintaan. No joo, mutta sun jalat on tuommoiset. Kato, mitä Tuomo tekee. Okei, siellä on 240 kiloa, sitten tekee sillä sarjaa kyykyssä. Niin kuin, että... Kyllä, joo. Kyllä. Okay. Mutta tota niin... Mä en tiedä, mistä mulla on lähtenyt toi. Mulla on seiskan metodi lähtenyt jostain syystä. Mulla on seiska tuonut mulle niin paljon elämässä niinku onnea. Ja sit sehän luokitellaan, se on niinku Jumalan luku myös. Niin se lähti siitä, kun mä tein God-ohjelman, yksijakoisen God-ohjelman myyntiin silloin joskus. Ja sit sen jälkeen mä olin silleen, että vittu tää seiska... Seiskan sarjahomma toimii mulla jostain syystä niin perkeleen hyvin, että miksi mä en loisi tästä toisenlaista treeniä. Niin kuin mä loin sitten niin kuin kisakaudelle niin kuin itselleni ja mä oon jatkanut nyt sille tyylillä. Eli mulla on niin kuin, mulla saattaa olla esimerkiksi mun saattaa olla treeni, esimerkiksi mun treeni, yläkroppatreeni voi olla vaikka tällainen esimerkkinä, että mä aloitan vaikka sen treenin. Niin kuin, mulla vaihtelee tosi paljon se, että millä liikkeellä mä aloitan. Että se on vähän fiiliksen mukaan, että siihen ei ole mitään syytä niin kuin oikeastaan ikinä. Mulla saattaa olla vaikka, että mä aloitan nyt penkkipunnerruksella. Ja mä otan vaikka penkkiä, mä otan 7 sarjaa. Ja sit siellä on niin kuin silleen niin, että mä otan vaikka 7-8. Ja mä teen vaikka sen silleen, että mä teen nousujohteisesti. Että mä aloitan, mä otan... lämpärikasi ja sitten mä nousen pikkuhiljaa niin kuin ylöspäin. Lasketko se viime... 7 sarjan lämmittelysarjat myös? Joo, lasken, joo. Okay. Lasken. Joo. Ja sitten sit mulla saattaa olla ton jälkeen, kun mä oon tehnyt ton, niin mulla voi olla, että mä teen niskan takaa pystypunerukseen esimerkiksi vaikka istuen, ja mä otan sitä 7 sarjaa. Et siinä on sitten niin kuin rinta ja olkapäät. Ja sitten voi olla tossa treenissä, yleensä tohon treeniin mä oon saattanut ottaa selän, että mä teen vaikka jotain niin kuin tuommoista niin istuen kulmasoutulaitteella vaikka 3 sarjaa, 3-8, ja sitten mä teen vaikka ylätaljaa ja lapiokahvalla tai sitten mä teen suoralla tangolla, niin otan vaikka 4-8. Eli 7 sinnekin, 7 yhteensä. Niin, sinnekin 7. Ja sitten mulla on niin kuin hauistreeni saattaa olla silleen, että voi olla, että mulla on yleensä mun vakiokombo on sellainen, että otan vaikka pari sarjaa hammereita, joko mä teen istuen tai sitten mä teen taljassa tai tälleen näin, että mä otan hammereita, pari sarjaa, että mä otan yhden ehkä vähän kevyemmän ja sitten mä otan ihan saatana isoilla painoilla yhden kovan kasin. Sitten mä otan myötäotteella esimerkiksi pari sarjaa ja sitten mä otan ihan perus hauiskääntöä niin kuin sit siihen 3 sarjaa, eli sitten tulee se 7 kanssa. Ja sitten mulla saattaa olla oikkareille, mä otan... Vaikka voi olla, että mä otan vaan pelkkä pushdowni esimerkiksi. Mä otan sillä, että mä otan 7 sarjaa, mä nostan koko aika pikkuhiljaa painoa. Ja siinä oli rinta, olkapäät, selkä, kädet. Oli kaikki, no siinä, yläkroppa on. Niin, aika lailla yläkroppa. Mut sitten tässä menisi oikeasti tovi, jos mä alkaisin selittää niin kuin oikeasti, kun mulla on sitten sellaisia hifistelyliikkeitäkin, että mun saattaa olla tuohon treeniin, seuraava treeni voi olla sitten sellainen yläkroppatreeni, että mä mahdutan sinne, että mulla on trapsia, mulla on forkkuu siellä, ja että siellä on tosi montaa eri niin kuin liikettä. Jalkatreeni, niin kuin esimerkiksi viimeksi mulla oli jalkatreeni, niin kuin mä kerroin, mä otin 8 sarjaa. Mä otin 4 sarjaa, mä otin hakkii, sit mä otin 3 sarjaa. Tenttaas nyt. 3 sarjaa hakkii, 3 sarjaa. Mä otin smittiä ja sit mä otin takareiden ojennuksia. Tai kun koukistajia, niin mä otin niitä pari sarjaa. Ja sitten mä saatan ottaa tollaseen vaikka jotain pakarapuristuksia, vaikka tiedätkö, lantion nostoi, niin mä saatan ottaa vaikka 7 sarjaa. Sitten siinä oli niinku se mun. Joo. Aika hauska. Mäkin oon tehnyt 7 ja mä oon tehnyt Honey Rambardilta ottanut sen
7 sarja 10 toistoa 45 sekunnin lepoa, mutta ei mene failureen. Et sehän, se mä tykkään tehdä. Tämä teen useasti vaan niin yksittäisnivelleikkeelle, eli reiden ojennus, reiden koukistus, rinta, pullover. Eli joku, mikä on vain yksittäisnivelleille, ja sehän se eka, eli yksi rinnan 7 sarja pumpataan rintaa pekrikin verta, ja sitten mennään punnertaan raskasti tai jotain muuta erikoistekniikoita. Joo, joo. Mä en oikein ikinä tykkää tehdä niin kuin, mä ennen tein sitä. Kyllä mä tein joissain liikkeessä, mutta feilureja, kun lähtee hakemaan sitä kunnon niin kuin feilureja, siinä on pakko olla aina joku frendi, että sä saat oikeasti ajettua sen niin kuin kunnolla feilureja sen niin kuin sarjan, jos oikeasti lähdetään puhumaan just jostain vaikka penkkipunneruksesta, kyykys, jostain tällaisesta niin kuin oikeasti kunnon massaliikkeestä. Mutta mä en enää hirveästi noita feilureita, että kun me jätän, hirveästi on ollut, niin kuin, tätä on kahta kuntaa. Jotkut sanoo, että kannattaa tehdä feilureja, jotkut sanoo, että kannattaa jättää varastoon niin kuin tankkeihin vähän niin kuin sitä pelivaraa, että sä pystyt tekemään sit seuraavan treenin paremmin niin kuin viikolla. Niin ehkä se on se mun taika siinä, että kun mä jätän sinne tankkeihin jonkun verran. Mutta kyllä mulla on sit monesti saattanut olla viikon treeni niin kuin yksi treenipäivä esimerkiksi sellainen, että mä oon vetänyt itteni aivan paskaksi. Mutta sitten mä menen seuraavana päivänä treenaamaan. Mä oon silleen, että mitä vittua? Ei tunnu missään se. Että se on sinne edeltävänä päivänä ollut ihan romuna. Mutta siis mulla on jotenkin palautuminen ollut tosi niin kuin aina semmoinen. Tässä me ollaan erilaisia, eli miksi mennä failureen, miksi ei. No, on kolme tapaa. On Dorian Yates, jotka menee tekemään yhden sarjan ultimaattisen failureen täällä. On Jay Cutler-tapaa, jos tehdään 4 sarjaa, 7 sarjaa, ei mennä failureen tuolla. Eli, eli mitä se tekee, niin se säästät aikaa, eli laatu korvaa määrän ideana, eli ei tehdä 4 sarjaa, tehdään 1, mutta tehdään sitten pakkotoistolla yli fire ja pusketaan drop-sarjana se 1 sarja, tehdään sitten pidempi ja intensiivisempi, joka korvaa sitten sen suuren määrän. Tämä luo ehkä pikkusen enemmän keskushermostoärsykettä, mutta sitten taas Tuomon metodi ehkä tekee enemmän tulehdusärsykettä, koska sinne toistoa tulee, että onhan eri asia, jos teet yhden sarjan kyykkyä, nämä kaksi juttu tehdään samaan aikaan, eli yksi sarja 140 kiloa kyykkyä, jaksat tehdä 12 toistoa, mutta sitten teetkin 16, kun sulle autetaan vielä 4 raakaa toistoa, versus se, että teet siellä 140, niin se 40, niin se on 40 toistoa, kun toissa oli vain 16 toistoa, siinä on yli 2 kertaa enemmän toistoa, niin se luo sitä tulehdusärsykettä enemmän. Nämä on erilaisia tyylejä, molemmat toimii, ei ole vain yhtä aitoa metodia, että tämä vaan tämä. Ja sitten on se taikakolmio, joka tekee vitun monta sarjaa, vitun HCL-tyylillä, eli Ronnie Coleman. Sitten löytyy sekin ääripää, mutta nämä on ultimaattisia friikkejä. Miten tämä kannattaa valita? Tämä toimii, mitä Tuomo tekee, se toimii idiotti varmasti. Tätä on coverin massat, ja mitä mä treenasin suurimman osan ajasta myöskin. Tehtiin 4 sarjaa kaikkeana. Ja se on idiotti varma, se varmasti toimii, mutta sä saatat ylirasittaa itseäsi, jos sä pysty palautumaan niin hyvin. Eli se palautuminen on se tärkeä osa, millä sä kasvat, kun palaudut. Tosi moni treenaa liikaa, ne kerkeä palautuu, ja se limittää ja jarruttaa niiden kehitystä koko ajan. Sen huomasi kisadietillä. Niin, ja sit yleensä huomaa, kun lopettaa kisadietin jälkeen treenaamisen 8 viikkoa, että katsoo, vittu kun mä turpoon vaan, palaat salille, voimatasot on palautunut sun muuta, pitää hittoa, mä oon vaan syönyt, mä oon jo nukkunut, niin mä oon musta tullut vahvempi, mitä mä olin hormonit päällä kisadietillä. Ai niin, mä palaudun ja kehityin. Eli tosi moni huomaa senkin, että menee vittu viikoksi lomalle, no tulee sen lomalta, no mä en treenannut viikkoa, ei varmaan kulje, ihmettelee, ei vittu kun kulkee. No niin, eli se kerkeästi viikon palautua. Tämä on se limittävä faktori, ja tosi moni ihminen ei ymmärrä, mitä on palautuminen. No mut en mä tänään mennyt salille. No joo, mutta sä menit töihin, sä eikä sitten pihahommia, sä kello on 6 illalla, sä lötsähdät sohvalle, oot silleen, kai kun sä oot väsynyt. On välipäivä, jolloin sä et meet salille, on treenipäivä, kun sä meet salille, ja lepopäivä, kun sä makaat ja lepäät. Kuinka monta teidän lepopäivää te oikeasti makaatte ja nukutte, että käytä akkeen kroppanne? Vähän käytte venyttelee, kävelee maksimissaan 20 minuuttia. Ei, te teette kotitöitä, te leikkaatte nurmikon, käytte kahvilla, näkee frendiä, sit sä vaihdat renkaat, sit te teet tuon, kulutusta tulee. Eli tämän takia jotkut
ihmiset, niin kuin Marko Savolainen, ei tehnyt kotitöitä, se nukkuu vaan 16 tuntia. No siinä on pointti. Saa tämän takia Dore Jeetse, ei tehnyt yhtään mitään. Ei se välittänyt vittua käteen. Markollahan oli, se, Markollahan oli sekin metodi, että se ei aina voinut pussaa, kun pussaaminenkin kulutti kuulemma. Ja sitten ei vaan vittu jaksanut. Jee. Viettipä. Mutta näitä on niin kuin metodeja monia. Tässä on niin kuin mun ja Tuomon eroavaisuus treeneissä ja treenityyleissä. Että, mutta muuten uskotaan aika lailla samoihin asioihin, mikä toimii. Mutta siis se, mitä mä oon sua seurannut, niin sun treenit on niin vitu hooseet kanssa. Että kyllä mä sanon, että jos oikeasti me mentäis salille ja me otettais oikeasti silleen meidän kanssa treenaamaan tällainen tyyppi, joka muka treenaa kovaa. Ja mä voin sanoa, että me varmaan tapettaisiin sinne saliin. Niin, se on ihan muuttu. Ja kuka tahansa pystyy tehdä yhden kovan treenin. Mutta okei, tee se joka viikko, huolimatta sun parisuhdeongelmista, huolimatta sun talousstressistä, huolimatta noista, kun oli noin kaveripillat. Että kuka pysyy siinä ja haluaa tehdä nyt ihan saatana päättömiä treenejä. Skippaa kaiken semmoisen helpon hauskaan bilettämisen sun muun saunottelit sun muut. Ja valitse, mä menen aikaisin nukkumaan, mä en tee nyt tota, mä menen vittu syön tän. Ja se, että sä jaksat tehdä sitä koko ajan, niin tosi moni jaksaa tehdä yhden tuollaisen kovan dehyt, Dore Jets-tyylin, sen treenin, mutta pystytkö sä siihen tehdä koko ajan? Sä tarvitsee tiimin, sä tarvitsee jengin auttamaan sua, puskemaan sua, tekemään hommi sun puolesta, treenikaveri kautta pakko toistossa, treenikaveri huutaa, että eikö vittu, meet salille, ei mua kiinnosta sulle parisuhdeongelmia, niin kyllä vittu mennään treenaamaan. Se, joka puskee vie sua, niin että omatoimisesti ihmisen pää on mieluummin mukavuuden halusempi, jolloin se yksi sarja ei riitä, kun sä et vienä sitä tarpeeksi pitkälle. No sit se ei tee, se tarvitaan damagea, jolloin tämä volyymitreenaminen taas toimii tehokkaammin. Mutta tässä tullaan just siihen, että minkä takia mä en ota itselleni yleensä treenikaveri. Just sen takia, kun mä en jaksa. Mä olin ennen fucking pussies. Kaikki oli sellaisia, ei pysy mukana. Joo, ja sitten se, että kun mä olin ennen sellainen, että mä jäin suusta kiinni. Kovia treeneitä ei, mutta jäin suusta kiinni, niin treeneistä tuli vitun pitkiä. Mä en jaksa, tiiätsä, kun mulla on nykyään se, mä menen salille. Mä menen vittu treenaa sinne. Mä teen mun treenin. Ja mä haluan vittua sieltä salille niin nopeasti, kun mä pääsen. Mä teen sen treenin niin vitun HC-tyylillä ja niin kovaa, kun mä pystyn. Ja se, että mun kanssa olisi siellä salilla joku, niin en mä vittu jaksa sitä, että välissä silleen, että joo, mä oon tällä viikolla tehnyt tätä ja tota. Vittu, treenataan. Mulle ei tuota ongelmaa ollut ikinä. Mä jutellaan yleensä tähän salilla. Me tehtiin Vatasen kanssa sitä paljon. Mentiin salille, puhuttiin paskaa hetki aikaa. Siinä me mentiin tekemään vaikka lämmittelyitä, jaoittiin vielä huolet ja murheet, kerrottiin, no onko jotain vaimon kanssa. No joo, tätä. Okei, no niin. Sitten mentiin salille, sitten kun alkoi saliosuus, me laitettiin kuulokkeet päähän. Okei, let's go. Ja me oltiin yhdessä vaiheessa, meillä oli samat kuulokkeet, me yhdistettiin sen samaan puhelimeen. Ja meillä oli samaan aikaan soi musiikin, tiedätkö? Se me näytti toistutkin vaan sormilla aina, että me pitää tehdä tiedätkö toiseen. Me ei puhuttu sanakaan, sitten treenin jälkeen tälleen. Oli muuten hyvä reini. Eikö ollutkin, tiedätkö? Me puhuttiin ekaa kertaa vasta, kun me olimme treenin jälkeen kuulokkeet pois päästä. Eli mulla oli pitkään tällainen. Mua ikinä, mä oon aina siis, mä sanoin, että let's go, fucking, mennä. Tiedätkö, mä pidän sitä rytmiä päällä ja koko ajan huudan, jos meillä on vaikka niin kuin eilen, kun meillä on porukkaa reenaamassa. Mä pidin koko ajan huoli, että mulla on tää jalka kiipsissä, mutta pidin huoli, että koko ajan joku teki. Sä teet nyt, tee johtaja, okei, hakee toi kahva tuolta ja mä pidän sitä rinkiä koko ajan. Mä sanoin, että sit mennään, sit kun treenataan, sit me mennään, sit me pyöritään, älä jää jauhamaan, älä nyt jää sählämään. Ota sä kamera kuvassa ton tyypin sarja, kun toi laittaa seuraava laitet valmiiksi, sitä kun mä teen tässä. Se on Let's go, rinki pitää pyöriä. Ja toi on huono sitten taas, jos se jää sellaisiksi. Se mentaliteetti pitää olla sama. Se sun treenikaveri ei voi olla höpöttäjä. Se on vaan se, kun tuomme turppakin nyt mennään. Tiedätkö? Me toimittaisiin hyvin. Mä en anta sun puhua vittuukaan. Mä toikin se joku satana teipissä suuhun. Ja nyt vittu hengität neljän kautta, pitää turpas kiinni ja nosta sitä tuntia, satana. Meillä toimisi varmasti, mutta mä tiedän tuon ongelman, niin. Kuinka se jäisi helposti kyllä. Sitten kun mulla on varasku on joskus jotain valmentanut salilla, mä valmensin yhtä venäläistä nyrkkeilijää, niin vittu se oli hyvä, kun se yritti fuskaa treenistä. Mä olin vetänyt sen treenin loppuun. Mä sanoin, että sä menet tänne porraskoneelle. Sitten on porraskoneet 20 minuuttia. Ja sitten sä saat lähteä kotiin. Sitten oli tehnyt joku, mä satuin katsoa kellosti, että tälleen. Sitten se tulee silleen, että tulee pois sieltä, oliko se tehnyt joku 10 minuuttia. Mä sanoin, että et sä tehnyt 20 minuuttia. Mä vittu takas sinne.
Sitten se vaan kivittää sinne takas tekee. Sama oli kuin multa joku muukin yritti puskaa. Mä sanoin, että vittu, et sä tee sitä liikettä tolleen. Kelaikka Tuomo lihapäivi otsaspulo tai verisoni. Mitä vittu, et sä tee? Takas sinne. Okei. Ei kun mun vaimo synnyttää. Sua vaimo soit, et synnyttää. Mutta joo, mä menen tekemään porraskonetta. Sama oli kuin mä tein yhdelle kaverille aikanaan tein jalkatreeniä, sä halusit tehdä jalkatreeniä, sitä tehtiin prässiä sitten, ajettiin prässissä oikeasti ne jalat niin kuin loppuun jalkaprässissä, ja sitten sanoi, sit se huutaa, että se oikeasti melkein alkaa itkeä, se on mun hyviä ystäviä, ja tälleen on edelleen, niin se melkein alkaa itkeä, mä katson sitä vielä silleen, mitä vittu tästä tietää, että tapahtuu, mä vaan sanon silleen, että sanoit, mä en jaksa enää, vittu, mä oon sattunut. Se turpa kiinni, vittu, mä autan loppuun. Nyt me ajetaan loppuun, tiiätsä, vittu, nää oikeesti nää jalat. Sitten se sanoi, mut mä en jaksa. Mä sanoin, vittu, sähän jaksat. Sitten mä vaan, tiiätsä, puski jeesasin sitä. Sitten mä olin silleen, että tulee vielä pari vielä. Sitten mä olin silleen, että nyt on ok. Sitten lopetettiin. Sitten se nousee ylös. Sitten se sanoi, vittu, sä oot hyvä valmentaja oikeesti. Vittu, sun tsemppaaminen. Ihan käsittämätöntä niinku. Joo, mutta kyllä jalkaprässissä tulee monella ihmisellä just se, kun ne ei huomaa, että oho, tää painaa, mä en jaksakaan. Sitten sä näet sen kuorma sun pään päälle, sä silleen, että ai niin, jos mä en jaksa, toi tippuu mun päälle, tiedätkö? Hei, haluatko auttaa, että se paniikki, että niin kuin, oh, mä en välttämättä jaksa, että se paniikin omaisuus, kokemattomuushan se näkyy siinä. Mutta esimerkiksi meikäläinen sen prässi, mä tiedän, että mä en jää jumiin sinne, tiedätkö? Että vaikka se kuorma tulee melujaksi jeesaa, niin... Tosi monesti, kun tehtiin niitä jalkaprässejä, niin me aina pamautettiin se sarjan loppuun siihen, että varmistaakaan enää jaksan työn tästä kuormaa ylös. Me tultiin niin kuin rominalla alas. Sitten on se, yes, oli hyvä sarja, tiedätkö, että en mennä saatu sitä ylös yhdessäkään, tiedätkö. Niin se oli niin kuin semmoinen tavallaan, mihin se mentaliteetti menee, mutta en mä nyt pysty tehdä se ollut tollaista, koska mä en ole tehnyt. Se on taas, se on, jää unholaa. Et mäkin tein jalkareeni tossa, niin kyllä mä vittu jätin monta toista pankkiin joka liikkeessä, ei ollut vähän aikaa noin paljon kuormaa mun päällä, kun mä en tehnyt jalkareeni varmaan 7 kuukautta, kun mä oon nyrkkeillyt vaan. Kyllä se katoo hetken, se vaati hetken aikaa treenaamista, niin kuin, että se saa sen takaisin. Onko sulla kertaakaan ollut, onko sulla ikinä laittanut kukaan niin kuin viestiä tai tälleen näin, niin onko sulla koskaan niin kuin, valmennusaikoina silleen niin, että joku olisi sanonut, että mulla soi päässä, aina kun mä teen jotain, niin sun ääni, että kyllä sä jaksat ja tälleen näin. Esimerkiksi mun täti kävi tuossa kouluttautu yhdelle, mä en rupea selittämään mille alalle, kun en tiedä, että haluatko se, että mä kerron, kävi kouluttautu, siinä oli sellainen kuntotesti juttu, niin se vaan sanoi, kun mä oon ollut sen aina sellainen tsemppari, ja me ollaan tsempattu molemmat toisiin, mun täti on mulle kuin iso sisko ollut aina, tai silleen, niin se oli vaan tälleen, että vittu, mä kuulin vaan päässäni koko aika, että sä tiedät, sä huusit siellä, niin kuin, että kyllä sä jaksat, niin kuin, että sun ääni vaan kuului niin kuin hänen niin kuin päässä. Ja sitten mä oon kuullut näitä monilta muiltakin, että moni muukin on saattanut kertoa mulle, että aina kun mä oon ollut salilla, mä oon vaan kuullut sun äänen silleen, että vittu, sä et anna periksi, vittu, kyllä sä jaksat, ja tälleen. Sitten tulee jotenkin tosi hyvä fiilis, tiiätsä, kun kuulee tuommoisia. Niin kuin... No, mä en tiedä, on tuommoisiakin varmaan, ja jotkut valmennettavat sanoo, kun ne kuvaa niiden sarjat, kun ne on HC-valmennuksia, ne kuvaa niiden treenisarjat, ne lähettää ne sarjat treenin jälkeen mulle, katsottavaksi, analysoitavaksi, niin ne sanoo, että ei vittu voi lössöllä, kun tiedät, että joutuu lähettää klipit tämän päivän treenistä, niin vittu hävettää, kun Timo haukkuu mun sarjat pystyy, kun eten loppuu. Et silleen joo, se voi ehkä motivoida joitain, mutta mä tykkään, tai tiedän tuosta, kun sä sanot, että eikö kuulee tai aattelee kuulevansa jonkun tsemppiäinen, koska kyllä mä muistan, kun mäkin, tai säkin oot ollut lavalla, niin joku huutaa ylös, että hyvä Tuomo, näyttää vitu hyvälle, niin vittu se tuntuu hyvältä. Se on arka paikka olla siellä valoisti, että sä joku näyttää, nyt näyttää Tuomo hyvälle, niin, tai ylipäätään kuulet sun nimen sieltä, niin se on aika kiva fiilis, kyllä se, oh yeah, niin se ei paljon, se ei tarvi olla iso juttu, tiedätkö, joku kannustaa vähän sen, yes. Tuolla oli hyvä tuolla Turun kisoissa, ketkä huusi siellä. Yleensä meillä oli hyvä, just hyvä klikki tuon Perkkiön kanssa, niin mä vittu aloin nauraa, kun yksi huusi Perkkiölle täällä. Perkkiö, hyvä perse!
Sitten katso mua ja linkkasi silmää mulle perkkejä. Sitten mulle huusi yksi mun friendiksi, oli se huusi mulle, että möykkyy, vittu, sulla on hyvä perse, vittu. Sitten yksi friendi huutaa sieltä, niin vittu ne jalat, jännitä niitä jalkoja, saatana, muista jalat. Koko aika tuli niin kuin ohjeita. Se oli kyllä, siitä tuli niin kuin tosi hyvä fiilis, koska mun yksi niin kuin kavereista, joka kilpaili, Ronin Ovaska, joka kilpaili klassikissa niin kuin ensimmäistä kertaa, niin, ja mä tsemppasin myös sitä, että totta kai sen valkkukin niin kuin tsemppasi sitä, mutta mä sanoin silleen, että älä jätä väliin niitä kisoja, että sä tuut pärjää siellä kisoissa, että sun, vaikka sä ootkin sortsis ollut, mutta sä tuut pärjää, sulla on kireys niin järkyttävä, niin kuin upeat ollut ja tälleen näin. Eli se huusi mulle sieltä yleisöstä. Sitten mä koko ajan, kun mä kuulin sen äänen, niin vittu mä koko ajan keskityin niihin jalkoihin. Mä sitten laitoin ääniviestiä myöhemmin sille niin kuin kisojen jälkeen, että hei, kiitti kun huusit mulle. Mä koko ajan vaan soi päässä, tiedätkö, sen jälkeen kun se oli hiljaa, niin se soi edelleen, että jännitä niitä jalkoja. Joo. Kyllä. Mä muistan, kun mä olin Brasseissa täällä kisossa, niin ne oli mun ekat kisat, niin mä en odottanut, että kuuleisi jo mitään, ei kuka kannattaa mua, kun mä en nobody. Mutta mun brassifrendi vaan, looking good Timo, tai let's go Timo, tai se oli vittu, kun mun ääni se oli. Joo, se on kyllä hieno fiilis. Mutta mulla on joku aihe, mistä mun piti vielä puhua, mutta silloin mä kerron sulle, eilen me katsottiin leffaa Mellun kanssa. Siis, onko sulla tällaista? Kirjaimellisesti, niinku, oli mennyt 2 sekuntia elokuvasta. Me laitettiin uusi leffa pyörimään. 2 sekuntia on pyörinyt. Niin tuli eka kysymys. Kuka toi on? Minä en tiedä. Minä en ole nähnyt tätä elokuvaa. Tämä on uusi elokuva. Olen nähnyt juuri yhtä paljon kuin siinäkin nämä 2,5 sekuntia. Mitä? Miksi naiset kysyy? Tiedätkö? Kuka toi on? Miksi toi teki noin? No vittu. Katsotaan, selvitetään. Mikä tämä juttu on aina? Tiedätkö? Niin kuin, vittu, mä oon nähnyt tätä. Ei, meillä on yleensä se, että mä oon se vittu hönöttäjä ja vittu sen jälkeen menee hermot muhun. Niin kuin, että mä saatan olla silleen, että mä saatan kysyä, että ei, mistä toi oli, mistä toi onkaan näytellyt? Ei, toi on toi. Ja sit sen jälkeen saattaa olla tällainen, että mä vittu oon oikeasti hiljaa. Niin kuin, että vittu ei pysty keskittyä tähän leffaan ollenkaan. Mä saatan hönöttää koko ajan, sit mä saatan välillä tietää, mä saatan laittaa pauselle ja sit mun on pakko kertoa jotain. Siis mä laitan pauselle, just kun se kysyy, niin mä ootan, että jos mä kerron sulle, mitä tässä tapahtuu, niin sitten tapahtuu jotain sillä aikaa, kun mä kerron sulle. Ja mä en tiedä, mitä tapahtuu, mä voin vastata sun seuraavaan kysymykseen. Mä laitan pauselle, niin mä selitän vittu. Mutta se aihe, mistä mun piti puhua sulle, oli se, että onko sulla ollut sellaista hetkeä, tiedätkö, että joku tulee kättelee sua. Ja sä oot silleen, että mä en tiedä, pitääkö mun kätellä sua. Koska mä olin just tässä yksi päivä. Mä oon just saanut tämän jalan, mä oon just saanut kepit, mietin, että joudunko mä lähteä vittu sairaalaan, onko mulla joku veritulppa. Mä oon just niin kuin, että vittu ei ole nyt ei jaksa, tiedätkö. Ja mä poltin siinä paukut, tiedätkö, menin lounasravintolaan. Ja niin kuin sä tiedät, mä teen koko ajan töitä. Mulla on tosi vähän omaa aikaa, kun mä en vastaa mun valmennettaville, mä ihan koko ajan vastaan, eli keskustelen mun valmennettaville, 247 koko ajan WhatsAppissa. Niin noin harvoin hetket, kun mä en juttele. Ja lounas on yksi semmoinen. Mun pyhä vitun hetki. Ja mua vituttaa. Ja mä oon just polttanut paukut, mä oon just syönyt mun ruoan. Ja mä istun lounasravintolassa tälleen ihan hetken aikaa mietin ja ajattelin, että nyt mä katson ulos ikkunasta vaan ja on niinku 2 minuuttia, tiedätkö, itsekseni. Ja sitten. Joku tulee olkapää. Ja tunkee käden, tiedätkö, tälleen. Niin kuin, hei, mä haluan nyt kätellä sua. Ja niin kuin, mä sanoin, niin kuin, että voi vittu. Ei nyt vaan vittu jaksais silleen. Katon silleen, että no. Mä just pyyhkin räätkin mun käteen, tiedätkö, mun räkää valuu tossa. Sitten pitää kättä silleen, mä haluin keskustella sun kanssa kätellä. Mä sanoin, että voiks mä auttaa? Niin kuin, voiks mä auttaa, tiedätkö? Ei, se oli tosi, se halusi tehdä joku lisäravinne kauppias, joka halusi tehdä lisäravinne diili mun kanssa ja antaa mulle lisäravinteet halvemmalla. Eihän tämmönen tyyppi, tämmöisellä asialla se oli. Meillä ei ties, kuka se on, mä vaan tiedän, mä olisin ihan noin missä mä olen. Mulla vastaanotto oli se, että niin,
nyt mä en jaksa, mulla on tää jalka tässä pakissa, mulla on niinku ihan sama, niinku, mä en niinku kätellyt sitä, tiedätkö, se piti kättä se pitkä aikaa, mä vaan katsoin silleen, no, kuka sä oot, kerro, niinku, onko sulla ollut tilanne, koska mulla oli semmoinen, mulla oli kaikki toi, mikä ärsytti, mikä, niinku, että ei nyt jaksa, nyt tää mun oma hetki, onks, älkää tulka häiritse mua nyt, niinku, tää kaikki tässä pohjalla, mut kuuluuko mun suoraan myöskään kätellä kaikki ihmiset? Joku tulee vaan suoraan kättelemään. Tiedätkö? Kättelyn signaali, mä en tiedä, tietääkö ihmiset, miksi kätellään, mutta kättely on se, että sä näytät sun käden, että sulle ei asettaa. Se on semmoinen, että hei, ollaanko me ystäviä? Mä en tiedä, kuka sä oot. Sä tulet mun tilaan tähän heti kättelemään. Mun häiritsit mua just mun herkkänä omana hetkenä, niin että no, puhu. Puhu ehkä, katsotaan, kätelläänkö sen jälkeen. Mulla tulee tällainen fiilis vaan siinä, niin kun Mello oli ihan silleen, että Timo, kättele sitä. Mä sanoin, että en mä tiedä, kuka tää on. Mulla on räkää kädessä. Niin. En mä halua likaa sen ihmisen kättä, se voi olla hyvä tyyppi. Mä en myöskään tiedä, mitä ton kädessä on ollut. Onko se joku kaavannut kasseja? Mä oon tässä syömässä. Mä syön ruokaa, mulla on ruoka tässä. En mä tiedä, haluatko koskea sun käteen, koska mä koskea seuraavaksi mun ruokaan. Se tilanne oli tommonen, sit se oli ihan median jumi, tiedätkö, kun mun näköinen äijä katsoi silleen, että mitä vittu sä haluat, tiedätkö, vaan Mellu, kättele sitä, se pasko housussa kohta, kättele nyt sitä, hei, Mellu yritti kätellä sitä sillä niin mun puolesta, tiedätkö, siinä vaiheessa. Mä sanoin, mitä vittu tässä tapahtui, se äijä oli ihan vittu, ei, kun mä halusin vaan, tiedätkö, se oli ihan jumi, se tilanne muuttui ihan vitun awkwardiksi sen takia, kun mä vaan kätellyt sitä, ja me ollaan naurettu sitä tilannetta pitkän aikaa, mutta mä olin yrittänyt selittää, että hei, niin kuin, Et sä voi olettaa, jos sä meet vittu, niinku, jonkun, mä voin olla kuka tahansa, mutta niinku, ei se jotenkin, mulla oli vaan semmoinen niinku, tuossa kättelystä, et, toki siellä oli hyvät intentiot sinne sun muuta, mutta ei just nyt. On ollut, ja mun mielestä kaikkein ärsyttävin on se, että sulla on oikeasti, mulla on ruokaa ihan vitun pyhä asia. Oikeasti. Siis otan, mä vielä pohjustan tätä, koska mä oon tätä tehnyt puoli vuotta, on ollut vaikea, tai koko tämän vuosi, mä mennään aina tuonne lounasravintolaan, mä otan kanaa ja riisiä. Mä maksan sit pari euroa enemmän, että mä menen lounasravintolaan, mä reissaan sinne 10-15 minuuttia päivässä, yleensä mä oon sen ruoan jälkeen vielä 5 minuuttia siinä ihan omassa tilassa, koska se on se hetki, kun mä en tee töitä, tiedätkö? Niin, että se on se mun lounas, se on mun on töissäkin vapaa hetki, tiedätkö? Jos joku asiakas tulee teille vittuille, joskus sä oot lounalla, sä oot silleen, mä oon syömässä painanut vittua sitten, tiedätkö? Vähän tämmönen tilanne on ehkä siinä oli myös pohjalla. Mut kyllä mä sanon, mulla itsellä, niinku, mä oon tullut, mä en tiedä kuinka monta kertaa on tullut häiritseen, mutta muistan yhden hetken, mikä oli oikeasti, se on elämässä ehkä ollut yksi vitu ärsyttävimpiä hetki. Mulla tyttö oli varmaan alle vuoden ikäinen. Mä olin justi, että se saanut sen rattaisti, että se rauhoittuu. Mä muistin sen, että se nukkui, mutta ei se nukkunut. Se oli hereillä mun mielestä. Mä saan rauhoitettua vai olinko mä just saanut sen nukutettua siihen. Mä en muista, mikä se tilanne oli, mutta mä pääsin kiinalaiseen, että se puffaa syömään. Oma hetki. Vittu, mä olin 300% tytön kanssa koko aika. Se oli tietysti se oma vittu, se pieni hetki. Sitten sieltä putkahtaa tyyppi. Hei, moi! Ootko myökkä? Onko sitä yhteiskuva? Sitten mä oon silleen, että vittu et oo tosissas, tietsä. Ei, Toni, anteeksi, jos häiritsen, että syö vaan ihan kaikessa rauhassa. Sitten tietsä, mua niin kuin koko aika, tietsä, mä söin sitä ruokaa, sen. Mun soi se äijä koko aika päässä, vittu. Koska se niinku tiedät, se putkahtaa kohta uudelleen, että se tulee kohta taas jotain vittua, että ootko sä syönyt tai jotain, että saanko mä syödä tässä rauhassa. Mä yritin tiedät, sä relaxaa. Mä koko aika mietin vaan sitä äijää, ei vittu se kuva pitää ottaa kohta. Sitten kun mä olen syönyt, sit mä tsiikaan. Mä en näe sitä äijää missään. Mä en tiedä, minkä vitun aikaportaalin läpi se jätkä tuli. Se jätkä ei ollut oikeasti sen ravintolassa enää. Mä en nähnyt sitä missään. Mä kävin koko vittu ravintola läpi, mä nähnyt. Mä olen silleen, voisiko se nyt vittu tulla, jos se nyt haluaa sen saatana yhteiskuvan, mä pääsen oikeasti lähteä vekettämään niin kuin ravintolasta. Mä haluan niin kuin pois jo. Sitten tulee yhtäkkiä, että pamahtaa vaan jostain silleen. No niin, otetaanko nyt se yhteiskuva? Mä oon, että joo, otetaan, kiitos. Sitten otettiin se yhteiskuva ja mä pääsin. Se oli oikeasti, se oli tosi semmoinen ärsyttävä hetki. Näitkö sä se kuva jälkeenpäin? En ole nähnyt sitä kuvaa ikinä niin kuin jälkeenpäin. Ja toinen hetki oli, että me oltiin Senian kanssa stadissa ja me oltiin lähes viettää niin kuin iltaa. Se oli semmoinen meidän oma hetki.
niin tulee kaksi jotain mun fania. Me oltiin kampissa, se oli iltaa. Tiedätkö, tosi törkeästi vaan silleen. Pamahtaa, tiedätkö, siihen, me hyvät teet syödä seniaa sit sivuun, ja tulee jätkä käppele tälleen mua, että moro myrkky. Niin kuin, että otetaanko yhteiskuva? Sitten mä olin, että joo, otetaan vaan. Mä olin vähän, tiedätkö, siinä silleen silmät pyöreänä, niin kuin silleen, että sä vittu vaan tolleen tee. Tiedätkö, silleen, että vittu jengi, jotkut fanit on niin vittu, niin törkeitä. Ja tälleen näin. Ja viime aikoina tosi paljon tapahtunut kaikkea tollaista. Tiedätkö, Tuomo, tämä on se sama juttu, mitä mä sanoin ihan tällä lähetyksen alussa. Me ei joskus vaan vittu voida ymmärtää sitä heidän perspektiiviä. Niin. Me ei voida päästä, eikä ne voi päästä meidän kenkiin. Ja tässä voi tapahtua joskus just tällaisia energiatasoeroja. Ja energiat ei vaan vittu mätsää just niihin hetkiin, mitä siinä on sulla menossa, hänellä. Silloin paskapäivä, hommoikko, sillä tulee kiva päivä. Sulla on paskapäivä ja joku tulee häiritsemään sitä sun paskaa hetkeen, niin se menee vielä paskemmaksi. Niin se energian ero, se taajuusero on niin suuri siinä. Mä tiedän, että on tuskaa, mutta siis it's part of the game. Ja mehän nyt ei olisi olla vielä kunnon feimejä. Mietin, jos sä oot oikeasti feime, niin se on hirveetä. Mutta mä muistan kanssa itse yksi tarina, mä kerron nopein. Mä olin mun ex-vaimon kanssa, me oltiin syömässä, me oltiin menty treffeille pitkästä aikaa. Oli ollut kiireitä, mentiin, okei, nyt otetaan yhtenä illan. Mennään kivaan sen ravintola Porvoossa, Raphael's Steakhouse, mentiin syömään sinne. Ja fittu, siinä oli joku saatana pikkujouluporukka siinä viereisessä pöydässä. Ja sieltä joku ihan vitun juurissa oleva tunnisti, kuka mä oon. Hei, kattokaa kaikki teistä, Timo, vittu, tää on kova, hei, teistä, joo. Sitten mä oon silleen, että hei, dude. Et, mä sanoin sille, hei. Et, mä vietän vapaa-aikaa mun vaimon kanssa, okei? Okay? Rauha, älä häiritse mua. Tää on mun hetki. Mä sanoin sille tälleen. Se ymmärsi sen. Mut vittu, kun se oli juurissa, niin se ei pysty hillitä itseään. No ei koko ajan. Se koko vitun sen 2 tuntia, kun me oltiin. Siis syötiin, mentiin sille idealle, että mennään syömään pitkään, tiedätkö, ja istumaan ja juodaan vähän viiniä ja näin. Koko sen 2 tuntia. Vähän väliin sä kuulla, tiedätkö, sillä niin kuin, että toi treenat on Vatosen kanssa. Mä oon nähnyt YouTube-videot, tiedätkö. Niin kuin, ihan, mä sanoin, sitten se tuli henkilökuntakin kysyä, että hei, häiritseekö noi? Mä sanoin, kyllä nämä alkaa jo häiritä vähän, että mä selitän, että mä haluan olla tässä nyt rauhassa, mä en jaksa yhtään. Mä haluan tässä omassa kuplassa mun kumppanin kanssa, että mä haluaisin, niin kuin, joutu käydä sanoakin tarjolle, että kävi niin kuin automaattisesti sanoa siitä, että hei, jätä ton rauhaa. Ne ja kukaan mukaan jääksä kuunnella tässä ravintosta sun örvellystä. Ja se vittu pilas mun illan ja se pilas sen niin paljon, että mun vituttaa, että se vieläkin se sellainen, niin kuin, se jäi vain kuin paska muisto, tiedätkö, mieleen. Joo. Mä vittu vihaan alkoholia joskus, mitä se, koska mä tiesin, että se ei olisi osannut olla kunnolla ymmärtänyt sen tilanteen, jos se olisi ollut selvinpäin. Mutta kun se oli kännissä, niin se vittun örvellys jatkoi, se ei voinut hillitä itseään. Niin se ei vittu päässyt sit yli, että vittu testotiimo on oikeasti olemassa. Ja sit kun jengi ei niin kuin oikeasti, mä toivoisin joskus, niin kuin, että ihmiset ymmärtäisi niin kuin sen, ketä ne niin kuin fanittaa. Niin ne ymmärtäisi sen niin kuin panitettavan kumppanin näkökulman. Että oikeasti kuinka niin kuin ahdistuvaa tilanteeseen se voi joutua. Niin kuin esimerkiksi monet kerrat me ollaan oltu jossain sen jonka liikkeellä. Niin ihan oikeasti niin kuin ihmiset ei ajattele ollenkaan sitä, että miltä siitä toisesta voi tuntua. Mulla on monet kerrat, mulla tulee ihan vitun paska fiilis tulla, että mä näen niin kuin kirjaimellisesti toisesta jo, että toinen on vähän silleen, että hei, vittu niin kuin ihan oikeasti, että, niin kuin, että ei saa oikein missään olla silleen rauhassa. Ja jotenkin tuntuu, että kun mä kävin noi kisat, niin nyt niin kuin tuntuu, että koko aika vittu jengi tykittää niin kuin mulle ja tulee viestiä joka suunnasta ja tuntuu niin kuin, että mä oon oikeesti joutunut laittamaan luureikin niin kuin jäähylle, koska mulla vittu vaan tulee viestiä ihan helvetisti. Niin kuin, Instagramista, snappiin, vittu sähköpostiin, joka paikkaa. Niin kuin, niin se on, vittu, mä oon ihan vittu ylikuormittunut ahdistunut. Ja se ottaa tosi paljon ison taakan sun omasta elämästäsi. Niin kuin, miettikää, no samat asiat, mutta erittäin paljon pienemmissä, marginaalisemmissa mittakaavassa on meidän elämässä. Miettikää, millaista elämän julkis, joku Will Smith on. Ja miten sen perhe, kaikki se julkisuus ja kaikki se, paljon siellä on hälinää ympärillä, paljon siellä tulee koko ajan ihmiset haluaa olla yhteyksissä ja häiritä, niin se energia otetaan siitä ihmisestä, vaikka se välttämättä tee, mutta se, että se joutuu olla tekemisissä kuitenkin niin kuin
jonkin sortin välityksen kautta niin ihmisiin, niin se on pois sen perhe-elämästä, sen arjesta. Se on iso taakka oikeasti. Meillä on tosi paljon parisuuden riitoja sen takia, että mä en ole läsnä. Kun mä käytän kaiken energian vaamennettaviin tai somejuttuihin tai mihin tahansa, koko ajan tulee piu viestejä. Niin suurimmassa mittakaavassa, että ei normaali ihminen, joka ei ole somessa töissä, jolla ei ole 10, 20, 30, 40, 70 000 ihmistä seuraamassa, niin se paljon sieltä virtaa kaikkea sitä. Niin ei sitä voi ymmärtää. Se olisi niin kuin dramaattinen shokki, jos jollekin tapahtuisi, joku eläisi vaikka mun päivän yhtäkkiä, joku normaali ihminen. No se, että herra jeestas, että miten sä jakset tällä? No ei sitä aina jaksakaan. Välillä tulee, että vittu, älä jätä mut rauhaa, tiedätkö? Välillä se tulee vaan vittu yli. Tiedätkö? Vittu, mä välillä vaan jaksa kätellä sua, jos sä tunke kättä, että älä mun vittu syödä rauhassa. Että sitä tulee ja vaan niin paljon. Ja mun mielestä, niin kuin se, että kun sä tuut, mun mielestä mä oon itse sellainen, että mä en tiedä niin kuin, että miksi mä oon niin kuin esimerkiksi niin kuin olin niissä häijyt kuvauksissa. Niin vaikka siellä oli tietysti näyttelijöitä, sellaisikin näyttelijöitä, että mä oon fanittanut ja tällainen. Ei mulla ollut semmoinen, että mä niinku oon silleen, että hei, haluatko ottaa yhteiskuva ja tällainen. Mä annoin niitten olla niinku ihmisen niinku siinä, missä ihminen on. Niinku, että mulla ei ole sellainen, että mulla on niinku se pakon tarve. Ja sit mun mielestä niinku, niin ihminen voisi olla sen verran niinku, semmoinen... Niinku, mutta taas mä ymmärrän niiden pointin. Niille se on iso päivä, hei vittu, niiden pakko kertoa kavereita, arva mitä tänään tapahtuu, mä tapasin tämän ihmisen, mä otin sun kuvan, kato tässä minä toi ihminen ollaan, meillä on yhteinen hetki, mä koskin siihen ihmiseen, se puhuu mulle, se kutsuu sanoa mun nimen, se voi olla helvetin iso juttu niille, ja me annetaan aika pieni aika energiaa, mutta ne voi saada sitten tosi paljon, kun taas se sama tapahtui mulle, niin kuin mä kerroisin lähetyksessä sitä, tai nyrkkeilys, joka kanssa me oltiin kavereteille, ja se, mä ymmärrän sen, kyllä mä niin kuin ymmärrän, tai nyt mä ymmärrän taas paremmin heidän perspektiivin, joskus sitä ei vaan näe, joskus me ollaan vaan niin kuin... Mutta se mun mielestä, niin kuin mikä olisi, niin kuin, tiedätkö, olisi kohteliasta, että niin kuin sullekin tapahtui toi, että tyyppi tulee työntää niin kuin oikeasti käden melkein naamaa kiinni, niin mun mielestä se olisi voinut niin kuin sanoa ensiksi silleen, että eikä tuu, niin kuin, mikä on vitu ärsyttävintä, että joku tulee tietysti taputtaa johonkin vittu olalle tai jotain, vaan että se tulisi sanoa, että hei, anteeksi, kun häiritsen teidän hetkeänne, mutta saisinko kysyä sulta? Niin, no vähän niin kuin armeessa, voinko puhutella? Niin. Että, niin. Saanko, kyllä mä itse asiassa, no niin, mä puhun tuon, mä kysyn tuon yleensä, itse asiassa kun mä menen ihmisille tapaan, mä oon gringo, mä aina sanon, niin kuin, Jimmy Falaa, niin voitteko keskustella kanssani? Mm. Niin mulla on itsellä kanssa, että mulla on aina se, että kohteliaisuuksia kuuluu se, että, niin kuin, että mä kysyn, että niin kuin, vähän niin kuin, että saanko puhutella? Tai siis silleen, niin kuin just kun sä heitit. Niin, mä kysyn. Niin kuin, kyllä mä kysyn, mä tajusin niin. Itse, että kun en puhu suomea kellekään mulla kuin mellulle, niin en mä suomen kielelle kysykään. Mutta tämä ei tapaa suomalaisilta, mutta kyllä mä tajusin, että tollehän mä otan jokaisen ihmisen vastaan aluksi, että voinko keskustella. Niin. En mä tajunnutkaan. Nyt vasta mä tajusin sen, että mä niinku itse teen sen niinku itsekin. Että... Niin. Niin. Joo, ehkä toi voi olla se, mitä pitäisi ottaa, se miten sä aloitat sen tilanteen. Että millaisen kuvan sä myös aloitat. Meilläkin olisi ihan erilainen silloin, kun meillä on paskapäivä. Jos meille tulisi siinä paskana päivänä joku sanoo, oikeasti joku fani. Ja se olisi oikeasti tiedätkö, sellainen ihminen, millä on ihan mielettömät energiat ja ihan mieletön tyyppi. Se tulisi sanoa sinulle tällainen, että hei anteeksi, saanko häiritä? Mä haluaisin kysyä sinulle yhden kysymyksen. Se tulisi tolleen noin. Se voisi olla meidän vastaanotto, voisi olla tiedätkö, silleen, että vau, että nyt niin kuin oikeasti on asiallinen tyyppi. Ja sitten meillä voi tulla yhtäkkiä silleen, että siitä tulisi mieletön keskustelu, ja mä saan voimaanuttaa, ja meillä tulisi hyvä fiilis. Mutta se, että sä tuu vaan niin kuin vittu työntää kättä. Niin, ehkä toi on se, että kun joku tulee vaan, hei Tuomo, mä otan kuvan sun kanssa nopea, niin se on vaan, että joku tulee repisut sitä sun energiaa, mitä sä annat, ja mikä on pois sit kumppanista. Et ehkä jos joku tulee repii, niin joku vedetään koko ajan, no niin, vittu, saatteko se tarpeeksi, no niin, tiedätkö, että mä en ymmärrä sen, mutta sitten taas jos tulee niin kuin, että hei, että niin, kyllä, totta. Niin, kyllä. Oota, mä katson, löydänkö se, vittu, kun se unohtui se, joku kumminkin, mainitsee, että ikinä lähdettiin jo ymmärkkipuhujasta ja patistamista.
Oliko se syöpä vai mikä vittu se oli? Kyllä tässä itse asiassa tässä. Hei Venä. Tässä se näkyy selkäposeerauksessakin itse asiassa. Palokuvissa varmaan löytyy. Siinä kun mä vedän niin kuin latsit niin kuin, taakse, että mä avaan niin kuin latsit, niin siinä varmaan, kun mä vedän yleisölle. Mä katson näkyyks. Kun se näkyy mun mielestä, se näkyy tosi selkeästi, kun mä lähden pois tuosta lavalta. Joo, tuossa. Miten, mikä vittu toi on? Onks toi vaan oikeesti lihasta? Vai mikä toi on tuolla? Pidä paikallaan sit kun käännät sen, niin kerkeä se kameratarkenta. Niin kaikki tunkee nyt naamansa oman puhelimen ruutuun. Kattoo erittäin tarkasti Tuomon kuvaa kohta. Oi, no mä katon tosta vielä toisen. Näkyykö se? Tuolla näkyy nyt vittu tuollainen ihan vitun iso patti, niin kuin tuolla saatana latsin, niin kuin käytännössä tuon latsin alapuolella. Oletko sä injektoinut sille? En ikinä. Miten saaks tosta selvää? Tos kun katot, näet sä siellä ihan alhaalla? Tuo on lihas. Onko se lihasta? Joo. Se on ihan vitun kipeä. Kipeä? Joo, se on koko ajan. Se sattuu vittu jatkuvaa syöttöä tohon. Niinku kun tollaista ei oo toisella puolella ollenkaan. Niinku tota... Näytä vielä. Pidä paikallaan, hyvä. Kyllä mä sanon, että toi lihas, toi ihan lihaksen näköinen, toi menee latissimuksen kohdalta, toi menee sinne, että sä jännität, että onko se krampissa, ehkä se lähtee hieromalla. Niin näet sä sen, no tai just mä tarkoitin tuon niin alas. Joo, tarjotin, huomasin. Siis kun se sattuu niin kuin tässäkin, kun mä istun tässä tietokonetuolilla, niin mua sattuu tuohon koko ajan. Ei se rasvapatti ole. Ei. Ei se tunnu ainakaan miltään rasvapatilta. Kun toikin just sano, sen ja sanoi, että onkohan se joku vittu, joku lihas vaan, että se on no, vaan tuo lihas. Tuo näyttää lihakselta, joka vaan, niin kuin, se voi olla jumissa ja krampissa ja jännittyneen niin koko ajan, että mene hieroja, mene joku vittu jynssä asut kunnolla auki. Joku niin hieroja tota, Vantaalla, eikö missä sä asut nykyään? Järvenpäässä. Järvenpään lähettyviltä, ottaa Tuomoon nyt yhteyttä, hoitaa Tuomon selän kuntoon. Kiitos. No niin, kato. Tuomo, huomasit. Seuraavassa lähetyksessä sulla enää se aika kipeä. Mun ansiosta. Me ollaan oikein kaupallistettu. Mä oon joku pari viikon päästä, mä oon sen prassaissun. Tää oli hyvä podcast. Kaikki lahjoittiin rahaa meille. Meistä tuli rikkaat. Kyllä. Ota, me Mellukin lähtyisi äsken jotain viestiä, että se kävi tässä. Ei mitään varmaan tärkeää ollut. Joo. No. Nyt on ollut hyvä pitkä lähetys, tunti 42. Tohelo ja Torvela täällä taas. Ja Juppa Duuriksi. No. Sitä ei ollut tässä. Ei ollut. Niko olisi ollut Juppa Duuriksi. Mutta tota, Kemali, Niko, Kotipohjan Pekka, niin ne on tota, ilmoittanut kovasti kanssa, että on tulossa nyt ja mielellään lähetyksiin. Niin, tota, vittu mä nikkaan sitä Kemalista. Juttelin eilen, ääniviesteillä ajateltiin eilen tosi se on paljon. Se on ihan huikea äijä oikein. Se on, tosi, se on ihan vitu hauska äijä muuten, kun chill. Siihen on tutustunut. Joo. Kyllä. Sen kanssa on hauskaa. Heipä no mitään. Hei, kiitokset kaikille kuuntelijoille ja ensi lähetyksen pariin. Joo.